No niin, ja tervetuloa taas pitkästä aikaa Reiva-restauraation kadonneen anime-metsästäjien pariin. Tänään on vuorossa 3. jakso ja toiseksi viimeinen kerta, kun hetkeä tullaan käsittelemään Gundameita. Sovittiin tässä Metan kanssa, että vedetään vielä Charin vastaiskujakso ennen kuin siirrytään joksikin aikaa pois näistä uusien Gundameiden ihmeellisestä maailmasta. Katsotaan nyt tietty, että mitä tässä käy. Mutta kuitenkin tervetuloa taas podcastamaan oman onnensa Olli-Pekkanakin tunnettu vanhojen robottisarjojen suurystävä Meta. Hyvää iltaa ja kiva olla taas täällä. Jäbä oli käynyt just Japanissa. Mitä sulla matka meni ja mitä sä siellä puuhailit? Se oli semmoinen mukava työstressin pakoilua, että sai työt unohdettua kuukaudeksi ja tuli kierreltyä taas vähän ympäri maata ja juotua paljon paikallista viskiä ja tutustuttua ihmisiin ja oikein mukava reissu oli. No sehän on aika sun kuuloinen matka. Tuliko sieltä hankittu mitään hyviä vanhoja pelejä tai robottianimeja, tai tuliko katsottu jotain? Kyllähän siellä tuli katsottua ja ostettua ja kävi semmoinen hyvä tuuri, että eka Bud Liper-leffa pyöri teatterissa just silloin kun oli, niin kävi sen katsomassa, oli oikein hyvä kokemus ja Blu-rayten osalta yllätys, jokunen Gundam-lätty tuli mukaan ja se voi sanoa, että yksi hyvä puoli olla Tomino-fani on se, että niiden Blu-rayten hinnat aina romahtaa ihan täydellisesti sen julkaisun jälkeen, niin tuli taas muutama hänen teoksensa ostettua suht halvalla. Mitä teoksia sä ostit? Sieltä löytyi ne G-Recon leffojen 2 ekaa pätkää noin 15-20 eurolla kappale, mikä on anime Blu-ray standardeilla suht halpa. Kyllähän tommonen kelpaisi. Tänään meillä on tosiaan vuorossa vuoden 1986 enemmän tai vähemmän mestariteos Mobile Suit Gundam Double Z, eli tuttavallisemmin ZZ Gundam. Kaikki vanhemman polven harrastajat ja netissä ikinä Gundamista jutelleet tietää, että nimenomaan tämä Tupla Z on mainilta ehkä vähän kiistanalainenkin teos. Meta Tomino taisi todeta tuossa Zetan aikana tehdyssä haastattelussa, ettei Z ollut ihan kaikkien aikalaiskatsojien mieleen, niin ehkä tässä ZZ:ssä sitten yritettiin vähän palata siihen ekan sarjan henkeen. Mikä oli sun oma kokemus Tupla Z:stä ennen kuin nyt revatsasit tämän? Mikä se sun alkuperäinen mielipide tästä sarjasta oli? Se oli suht positiivinen. Se ensimmäinen katselukerta oli vähän silleen, että Z-Gundam ei vielä silloin ihan niin paljon maistunut. Ja tuli ennakkoon lukenut, että tämä on se kaikkein huonoin Gundam, että tämä on se, ei tule ole mitään hyvää. Niin kun lähti täysin nolla-odotuksin katsoa sitä ensimmäisen kerran, niin ei se mikään maailman huonoin sarja. Sanotaanko näin, että ne, ketkä on päässyt Zetan loppuun, ehkä tykännyt siitä ja siitä tunnelmasta, ja sitten tulee näin suora jatko-osa, mikä on tunnelmaltaan ja settingiltään täys whiplashi verrattuna siihen aikaisempaan teokseen, niin ekalla kerralla ei Zetasta niinkään välittänyt, niin se oli semmoinen ihan hauska, voisi sanoa komediapläjäys. Muuttuiko tämä mielipide nyt, kun katsotaan Tupla Zetan uudelleen? Minulla oli vähän semmoinen fiilis, että tästä tuli negatiivisempi kokonaisuus sun mielestä tästä Tupla Zetasta kuin mitä ehkä mä ajattelin. Oliko sun mielestä tämä Tupla Z nyt huonompi uudelleen katsomisella sitten? Joo, se oli vähän semmoinen, että ekalla kerralla Z ei ihan iskenyt niin paljon, niin se Tupla Z, että se oli niin paljon erilaisempi, ei haitannut ja sitten pystyi ehkä nauttimaan vähän enemmän. Kun tokalla kerralla, kun se Z iski paljon enemmän kuin ensimmäisellä kerralla, niin sitten se, että Tupla Z vaan on niin erilainen sarja, niin kyllä se vähän alkoi enemmän pistää silmään. Ja kokonaisuutena mä edelleenkin nautin monista osista, niin kyllä se selkeästi niin kuin tässä kohtaa on aika helposti niin kuin se heikoin Gundam-sarja itselle, niin kuin näistä 3 ensimmäistä siis. Tästä on vaikea olla eri mieltä. Katsotaan nyt tämän keskustelun pohjalta, että kumpi meistä vihas enemmän, mutta musta tuntuu, että munkin on helppo yhtyä siihen, että tämä on näistä 3 TV-sarjasta selkeästi se kaikista heikoin. Ehkä tämän keskustelun voisi aloittaa nopealla kertauksella Tupla Z:n juonesta, ja sitten käydään tarkemmin läpi, että mitä ihmettä siinä sarjan tuotannon taustalla on tapahtunut, ja mitä näistä sen hahmoista on sanottavaa, jos niistä on mitään sanottavaa, ja millaisista asioista tämä teos itse asiassa kertoo. Se on varmaan se mielenkiintoisin puoli tässä, että mitä nämä teemat itse asiassa tässä sarjassa oli. Tämä Tupla Z:han periaatteessa jatkuu ihan suoraan tapahtumallisesti Zetan jälkeen, että varsinaisesti edes näiden TV-animeiden välissä ei ollut mitään taukoa, että se jatkuu melkein seuraavalla viikolla Zetan viimeisestä jaksosta. Et meillä on tämä maailma, jossa edellisen kauden Earth Federationilta vallankaapannut Titans-järjestö on nyt tuhottu ja avaruuden ihmisten vapautusliikkeenä toimiva AEUG-järjestö on menettänyt myös sotilallisen iskukykynsä.
Jäljelle jääneen valtatyhjön on nyt täyttänyt sitten tämä avaruusnatsi Zeonin radikaalit rippeet, jotka tunnetaan sarjassa Neo-Zeonina, tai siis alun perin Aksisina. Varsinainen juoni alkaa tästä Tuplazetasta tismalleen samalla tavalla kuin 2 ekaakin sarjaa, että ensin löydetään jostain Huitsin Nevadasta uusi New Type-poika, joka alkaa ohjata Gundamia, ja sitten seurataan, että miten tämä poika päätyy osaksi suursotaan. Tässä sarjassa meidän päähenkilö Judao Ashtan vanhemmat ei ole kuitenkaan ole merkittäviä tekijöitä tässä maailmassa tai yhteiskunnassa, vaan teoksen alkupuoli keskittyy nimenomaan kuvaamaan tätä Judao Ashtaa, joka on katulapsi, ja hänen kavereitaan, jotka yrittää selviytyä tässä sodan runtelemassa maailmassa, jossa kukaan ei pidä heistä minkäänlaista huolta. Edellisten sarjojen tavoin tämä sarja alkaa sillä, että Bright Noahin kipparoima avaruusalus seilailee ympäri avaruutta ja käydään vähän jaksolta katsomassa, että mitä maailmassa tapahtuu ja millaisia seikkailuita näillä meidän päähenkilöillä on. Sarjan juonen ensimmäinen kolmannes oikeastaan keskittyy vaan siihen, että tutustutaan näihin Judao Ashtan kavereihin ja nähdään, mitä nämä uudet hahmot edustaa tässä maailmassa. Tärkeää on tutustua siihen, millainen Grypsodan jälkeinen tavallisten ihmisten avaruus on. Ja sitten toisella kolmanneksella me edetään siihen, että mennään maapallolle ja tarkastellaan, millaista tämä maailma on tavallisten maapallon ihmisten näkökulmasta. Et me käydään vähän ympäri Afrikkaa seikkailemassa ja tämä Zeta Gundamistakin tuttu Argama-alus käy eri paikoissa ja nähdään, miten paikalliset ihmiset elää elämänsä ja sitten puolet jaksosta keskittyy siihen robottitappeluun. Ja aika iso osa tätä Afrikka-arkkia on se, että me nähdään, että miten suursodat ja maailman luonnonvarojen anastaminen on vaikuttanut alueen kulttuureihin ja paikallisväestöön. Tämä kaikki kuulostaa tosi paljon siistimmältä kuin mitä se oikeastaan niin kuin käytännössä tapahtuu. Ja viimeisellä kolmanneksella, ihan niin kuin Zeta Gundamissakin, taas yritetään räpiköiden saada kasaan tämä koko juoni ja vetää kaikki langat yhteen, eli mennään avaruuteen ja kaikki hahmot päätyy tismalleen samaan paikkaan avaruudessa ja käydään tämmöinen suurtappelu läpi ja nämä viimeinen kolmanneksi kaikki jaksot pohjustaa sitten tätä, että miten näistä avaruusnatseista päästäisiin nyt eroon. Tarinan lopussa sitten avaruusnatsit kukistetaan ja kaikki päättyy hyvin, eli tämä natsikeisarin Haman Karn kuolee siellä lopussa. Ja se on monille kasaripojille ollut varmaan surullinen loppu, koska sitä fanitetaan. Ja kuten varmaan tästä kuvauksesta sai vähän kuvankin, niin vaikka tämä sarja on ajallisesti suora jatko-osa Zetalle, niin tämä juonellisesti ei ole ehkä ihan niinkään. Zetassa on aika monia asioita, mitkä jäi aika erittäin avoimeksi, mihin tämä tupla Zeta ei tule käyttämään aikaa tai vastaamaan ollenkaan. Ja varmaan isoimpana on se, että Zetan vikassa jaksossa Quattro kautta Char vaikuttaa, että se kuolee, mutta se enemmän näyttää, että se vaan katoo jonnekin, ja se varmaan on monelle katsojalle siinä kohtaa vähän semmoinen mysteeri, mitä sille käy. Ja tupla Zeta ei vastaa tähän millään tavalla, se jää vaan ihan täysin mysteeriksi sinne. Ja toisella tavalla sama asia on myös Amuron kohdalla, voisi kuvitella, että Zetan jälkeen Amurallakin olisi jonkunlainen rooli, mutta sekään ei ole Zetassa. Amuro ja Char nähdään molemmissa OP:issa jonkun verran, mutta sarjassa ei ollenkaan. Siinäkin suhteessa tämä on vähän ajallisesti suora jatko-osa, mutta ei ihan taaskaan semmoinen jatko-osa, mikä olisi semmoinen, mitä fanit odottaisi tai haluaisi sitä oleva. Joo, mä oon samaa mieltä pitkälti ton sun ajatuksen kanssa, että tämä ei ole varmasti se jatko-osa, jota fanit halus, minkä takia se on hyvä idea tehdä semmoinen jatko-osa, mitä fanit ei halua. Mutta siinä mielessä se on suora jatko-osa, koska tämä selkeästi keskittyy näihin alkuperäisen sarjan White Basin hahmojen tarinaan siitä huolimatta. Että Bright Noah on tämmöinen yhdistävä tekijä täällä läpi tämän tarinan, ja me seurataan sitä hänen One Year Warista aloittamaa sotaa siinä mielessä loppuun asti, että meillä on tämmöinen kantava voima, että vaikka meidän päähenkilöt vaihtuu kerta toisensa jälkeen, me ei tarjota faneille, mitä ne haluaa, niin siitä huolimatta me nähdään Universal Centuryn jatko. Joo, todellakin, ja tekijöitä vaikka on taas pitkälti eri hahmot, niin siellä on ne samat hahmotyypit taas. Bright on yksi harvoin, mikä on kaikissa kolmessa ja palaa, ja silloin taas jälleen kerran sama rooli, että se on sen aluksen kapteeni, mikä yrittää houkutella uuden nuorison tai uuden sukupolven taas sotimaan sinne aikuisen puolesta. Ja tämä sarja on ehkä nyt varsinaisesti väännä vitsiä sitä, mutta se, niin kuin, tämä sarja osittain myös tiedostaa sen, että Bright on tässä kohtaa vähän semmoinen melkein karikatyyrinen hahmo siitä, mikä se oli alkuperäisessä sarjassa. Joo, kyllä ehdottomasti just näin. Eli toisin sanoen, taika-avaruusihmisiä New Typeja nähdään taas paljon ja Gundam-robotteja nähdään ja ihan liian cooleja avaruusnatseja nähdään.
Eli kaikki on periaatteessa ihan tismalleen samalla tavalla kuin 2 edeltävässäkin sarjassa. Mutta ehkä oleellisesti tämä Tupla Z kuitenkin eroaa näistä 2 edeltävästä aika massiivisesti siinä, että tämä ei ole kovin vakavasti otettava teos. Vai mitä oot mieltä? Että vaikka nämä pinnalliset asiat on tismalleen samanlaisia, niin onko tämä sävy kuitenkin sellainen, joka muuttaa sen teoksen sitten hirveän erilaiseksi kuin nämä 2 edeltävää? Se on varmaan se isoin elementti, mikä siinä on, että tämä niinku erityisesti sarjan alussa tuntuu paljon enemmän semmoiselta Tominon hauskimmilta sarjalta. Siinä on vähän semmoinen Xabungle, Algaim-meininki. En voi sanoa, että itsekään niin tykkäisi, että se koko sarjan yleistunnelma muuttuu niin täydellisesti verrattuna Zetaan. Siinä on periaatteessa sama vakava juoni, mutta se kaataa just semmoisten komedialinssien läpi. Toki siinä sarjan puolessa välissä alkaa vähän vakavoitumaan enemmän, mutta se ainakin omasta mielestä menee vähän liian pitkälle siinä alussa, vaikka ne jaksot itsessään on ihan hauskoja. Mä luin tuosta Tominon haastattelusta, että Tomino vissiin haki jonkinlaista Mazinger Z-tyylistä henkeä, että siellä voi olla sitä komediaa ja sitten on vakavuutta. Mutta onko nämä tämän ajan niin kun superrobottisarjat sit ollut tällaisia enemmänkin, vai onko tämä enemmän semmoinen, mitä Tominolla on sitten ollut näissä Combat Mecha Xabunglessa tai Invincible Superman Jumbot 3? No jos me puhutaan ihan sitä niin sit yleistunnelmasta, mikä on hauskempi, niin jos on uskominen taas niihin production noteihin, mitä on olemassa, että just tätä ennen lukin, niin tässä tapauksessa vaikutti, että kyseessä oli vaan ne Bandain lelukot siellä, että ja tuli vähän noottia, että Zeta oli sillä aika masentava ja kurja sarja, pitäisikö tehdä semmoinen vähän hauskempi sarja seuraavaksi lapsille, niin nämä lelutkin myys vähän enemmän, ja katsoo Gundamien tunnelmaa tämän jälkeen, niin vaikuttaa, että ei ollut ihan paras ratkaisu tässä kohtaa. Tätä Tupla Zetaa vihataan aika legendaarisen paljon netissä, että jopa enemmän kuin ehkä jotain yleisesti vihattuna pidettyjä sarjoja, kuten ehkä Seedia tai tämmöisiäkin. Mikä sun mielestä on se asia, joka ihmiset ajaa raivoihinsa? Mä voin ymmärtää se, että jos vaikka joku katsoo ensimmäisen kerran Zetan ja tykkää siitä, kuinka niinku vakava sotadraama se on, ja sitten se niinku vähän niinku jää semmoiseen cliffhangeriin, ja sitten se katsoja ei niinku tiedä ollenkaan, mitä on luvassa, ja lukee, että okei, täällä on suora jatko-osa. Se alkaa saman tien katsoa se Zetan jälkeen, ja sitten se tulee vaan se komedia tulva naamalle. Mä voin ymmärtää, miksi se vieraannuttaisi saman tien, mutta ei se ainakaan itteen niin paljon haitannut. Musta tuntuu, että se asia, mikä mua eniten haittasi itseäni tässä etenkin sarjan alussa, oli se, että tämä oikeastaan teki jotenkin pilkkaa niistä edeltävän sarjan sankareista, että siellä on niinku Faa ja Torres ja Brightkin, jotka on muuttunut täysin pätemättömiksi. Että heidän vastaansa tulee absoluuttisia noviiseja tästä avaruusnatsi-aksisliikkeestä. Ja silti Faa ei osaa jostain syystä pilotoida enää koneita, ja he on täysin judon taitojen armoilla. Ja musta tuntuu, että se jotenkin pikkusen haittasi mua siinä, että joka tapauksessa vaikka Faata ei pidetty mestarina tässä avaruustaistelussa, niin se oli kuitenkin aika lailla semmoinen Gripsodan veteraani, ja ihan niin kuin siellä taisteli Titansin kovimpia jätkiä vastaan lopputaistelussa, mutta sitten ei pärjää tämmöisille perusgrunteille, jota Haman lähetti. Mun ihan oma kehittämä teoria on tässä se, että koska meillä on päähahmona nämä Jude ja sen kaverit, niin me niin nähdään maailma niiden silmien läpi ja niin näkee maailman paljon vähemmän vakavampana kuin nämä meidän Zetan hahmot, niin sen takia maailma saattaa näyttää niille hieman erilaisempana kuin muille. Se on tosi positiivinen tapa nähdä toi sarjan alku, että mä en olettanut, että sinä puolustaisit tätä, mutta ihan hyvä ja positiivinen tapa nähdä toi. Se sarja alku on vähän semmoinen, mä tykkään niistä silloin, kun mä en mieti sitä Zetan jatkoa, mä vaan mietin, että se on vaan semmoinen oma höpsö uusi sarjansa, niin kyllä ne on ihan hauskoja slice of life-komedia-jaksoja. Sitten heti kun alkaa enemmän miettiä, että on Gundam-sarja, niin kyllä se hajoaa aika nopeasti käsiin. Mitä sä oot mieltä tästä Zetan kässäröinnistä noin keskimäärin, että mennään sitten yksityiskohtiin myöhemmin, mutta Tomino ei selkeästi kaikkien haastattelujen mukaan ollut kauheasti mukana tässä sarjan alussa, ja nämä ohjenootit, joita se oli jättänyt sitten näille jaksokäsikirjoittajille, oli huomattavasti lyhyemmät kuin mitä Zetassa oli. Et mikä sun fiilis tästä on ollut? Ekan tuli meille, että vaikuttaa, että tämä on vähän semmoinen pienimuotoinen tuontokatastrofi, kun sarja on ollut, ja just lukee niitä production noteja, niin no, se vaikutti just siltä, että ongelma selkeästi oli, että Tominolla vaan ei ollut aikaa olla tarpeeksi mukana tässä sarjan teossa, että jos uskoin niihin muistiinpanoihin, niin ne alkoi tekemään Tupla Zetaa siinä kohtaa, kun Zeta oli vielä puolesvälissä, niin käytännössä
sama tiimi joutui tekemään 2 50-jaksoista robottisarjaa samaan aikaan, ja jos miettii, että Tomino oli vielä kuitenkin Zetassakin yksi pääkäsikirjoittajista, niin ihan ymmärrettävää, että ei sillä varmaan ihan kaikkien maailman aikaa riittänyt Tuplazetan tekemiseen muuta kuin vaan se, että selkeästi niin kuin loi sen yleissettingin ja niin kuin perusjuonikuvauksen, mutta selkeästi yksittäisissä jaksoissa niin muilla käsikirjoittajilla selkeästi oli enemmän niin kuin vapauksia tehdä, mitä ne halusi. Se oli myös ylipäätään niin kuin tämä sarjan se ensimmäinen 4, mikä sijoittuu sinne nyt Koloni 1, niin sekin taisi perustua jonkun toisen käsikirjoittajan niin kuin alkuperäiseen ideaan, että sen sitten tuli tehdä alun perin joku ihan kokonaan uusi sarja, mutta sitten niille tuli niin kiire Tuplazetan tuotannossa, että tuli pakko vähän niin kuin ottaa se konsepti ja läpsästä Gundam-nimi päälle ja vähän niin kuin sitä kautta alkaa tehdä sitä koko sarjaa. Ja kyllä se aika selkeästi näkyy omasta mielestä siinä. Tominolle ilmeisesti oli kanssa jotkut omat suunnitelmat ja alun alkaenkin Zetan jatkolle ja ne sitten muuttui pikkusen, koska se ei ollut vielä Zetan loppua ihan päättänyt siinä vaiheessa, kun se alkoi Zetaa suunnittelemaan, niin jotkut asiat muuttu, kuten se, että alkuperäisten suunnitelmien mukaan kuulemma Charin piti olla Hamanin kanssa liitossa ja myöhemmin pettää sitten Haman ja kaikkea tällaista, mutta kuten tiedetään, niin Zetan lopussa sitten Char katoaa ja me ei nähdä sitä ennen Charin vastahyökkäystä. Sori spoilereista, jos joku ei tiennyt. Ei me nähdä, mutta teknisesti mehän kuullaan siinä ykkösjaksossa, mikä on vaan recap, mikä se selostaa. Tämä pitää paikkansa. Pikkusen oli sellaisia pieniä muutoksia kanssa siinä tuotantotiimissä, että vaikka pääasiallisesti sama tiimi taisi jatkaakin siinä Zetassa, niin muun muassa tämä Mega-suunnittelija Mamoru Nagano lähti kesken tuotannon, ja Yasuhiko ei enää ollut millään tavalla mukana tässä Tuplazetassa, vaikka se oli siinä Zetassa edes pienessä roolissa sitten ollut. Joo, se lähti tekemään Venus Warsia ja muita siellä. Ja hyvä kun teki, koska Venus Wars on aika paljon parempi teos kuin mitä Tuplazeta oli. Mutta musta tuntuu, että suurin syy näihin tunnelmanmuutoksiin tosiaan Tuplazetassa on varmaan tullut sieltä Bandain ja Sunrisein painostuksesta. Että ei ole mitään järkevää syytä, miksi tällä tekijätiimillä olisi edes kiireessä syntynyt ihan näin kohellus kokonaisuus. Se, ettei koko hommaa oltu suunniteltu, tuskin auttaa ainakaan asiaa, mutta kuten Tomino sanoi yhdessä Full Frontalin haastiksessa, niin Sunrise ei ole taiteilijoiden studio, vaan tuottajien studio. Se on myös yksi sellainen tärkeä juttu, mikä myös omassa ja mietti, kun katsoi Zetaa toka kertaa, oli se, että ne alkoi tekemään Zetaa alun perin. Se oli sama kuin alkuperäisessä, että senkin piti olla viimeinen, että niin se ei tule enää saamaan mitään jatko-osaa. Eli alun perin käytännössä Zetan loppu piti olla se Gundamin loppu taas, ja se, että ne niin joutui sit jatkamaan yhtäkkiä sitä, niin sillä on varmasti ollut vaikutus just siihen sekamelskaan, mitä se Tuplazetan juoni on, erityisesti alkupuoliskolla. Mä en tiedä, törmäsitkö sä ollenkaan siihen, että tässä teoksessa oli aikanaan julkaistu ilmeisesti jotain juonellisia selityspapereita, jos oli tarkoitus kertoa vähän niin kuin, että mitä näiden jaksojen välissä oli tapahtunut, tai mitä jopa kohtausten välissä oli tapahtunut, kun niillä ei ollut aikaa tai ne ei osannut selittää niissä jaksoissa, vaan haluttiin jo pompata paikasta toiseen. Törmäsitkö sä ollenkaan tähän? Mulla on joku muistikuva, että mä oon joskus tommosia selailuja, en yhtään ihmettele, vaikka ne olisikin, kun se on aikamoista menoa kyllä just se ensimmäinen puolisko. Mä itse hyväksyn tällaisen kokeellisemman taiteen tekemisen ihan avosylin, mutta tässä teoksessa se ei kirjaimellisesti toimi, koska suoraan sanottuna, että tämän teoksen tai edes Zetan ongelmat ei ratkea enemmällä selittämisellä, vaan olisi pitänyt priorisoida se, että mitä kerrotaan ja mitkä jutut sitten kerrotaan hyvin. Mitä nyt pläräsin nopeasti näitä löytämiä matskuja läpi, niin näissä jaksojen selitysmateriaaleissa oikeastaan kaikki jutut oli enemmän tai vähemmän sellaisia, jotka sä pystyt katsojana joka tapauksessa päässä täyttämään. Ja musta tuntuu, että jos te olisitte käyttänyt tällaista outoa kerrontamuotoa, jossa sun on tarkoitus mennä lukemaan joku B-Club tai New Type aina jaksojen välissä, niin kertokaa edes jotain siistiä, älkääkä jotain vaan sellaista, että joo, tämmöinen keskustelu oli Brightin ja Camuen välillä, niin tämä on ollut Zetassa. Ei niissä ollut mitään oikeastaan niin kuin hyötyä niistä. Sekin olisi varmaan auttanut, että niillä olisi ollut vain enemmän aikaa tehdä sitä sarjaa, niin kuin edes vuosi aikaa tehdä sitä, niin Tuplazeta on siinä mielessä vähän turhauttava, kun siellä on niin paljon semmoisia pikkusia hyviä elementtejä, ideoita, mitkä on silleen, että jos niillä olisi ollut aikaa hioa ne kuntoon, erityisesti Kässärin osalta, niin siitä olisi voinut tulla jotain todella hyvää. Musta tuntuu, että tämä teos oli poikkeuksellinen Tomino-teos, mikä ehkä selittyy sillä, että Tomino oli niin vähän käsikirjoituksessa mukana sitten konkretian tasolla. Et musta tuntuu, että tässä teoksessa ongelmat oli se, että
meillä ei ollut niin hyviä ideoita ja huono toteutus, vaan meillä oli huonot ideat ja ihan ok toteutus. Mutta koska ne ideat oli niin huonoja alun alkaenkin, niin niiden hyväkään toteutus ei olisi toimittanut hyvää. Mä oon samaa mieltä siitä, että siellä on niitä yksittäisiä juttuja, jotka on tosi hyviä, johon päästään. Mutta valitettavasti tämä teos vaan kaiken kaikkiaan, kun mä oon katsonut sen nyt 2 kuukautta sitten, mä en muista siitä ihan kauheasti, että mitä yksittäisissä jaksoissa olisi tapahtunut edes. Tästä puuttuu just se yksi Tominon vahvuus, missä mä aina itse tykkään, että niinku se osaa yksittäisillä vahvoilla hetkillä tai jaksoilla peittämään tiettyjä muita ongelmia, mitä jossain kässärissä voisi olla. Otetaan esimerkkinä vaikka Zetan viimeiset jaksot, onhan ne aikamoinen sekamelska ja ehkä mitään parhaiten kirjoitettu, mutta sitten jos mietin sen sarjan loppuun, ne ekat asiat, mikä tulee just itselle mieleen, on se viimeisen jakson teatterikohtaus, missä ne puhuu siellä, ja sitten se ihan sarjan viimeinen shotti ja monologi. Ja jos miettii, että ui vitsi, olipas aivan uskomattoman hyvä sarja. Ja mä en mieti sitä, että täällä on 4 jaksoa ihan turhaa taistelua, millä ei oikeastaan mitään väliä. Ja se on vähän tuplat sitä tässä, että vaikka se on, voisi jopa sanoa ehkä keskimäärin paremmin tehty, mutta kun siitä puuttuu tuommoiset oikeasti tosi vahvat hetket, mitkä tiivistää ja pohjustaa jonkun tosi hyvän asian, niin ne vaan puuttuu sieltä. Palataan vielä pikkusen noihin tuotantopuolen juttuihin tässä. Kaikki nuo uudet hahmodesignit tässä Tupla-Zetassa on aika erilaisia aiempaan Gundam-kamaan verrattuna. Et mitkä fiilikset sulle tuli tästä sarjasta? Että aika epägundamaiset setit, että kaikki Playtwood ja vastaavat. Olihan ne, joo, mutta samalla se kyllä ihan sopii tämän sarjan vähän ehkä komediallisempaa tai pirteämpään tunnelmaa, että voisi sanoa, että hyvässä ja pahassa ne hahmodesignit niin edustaa sitä suuntaa, mihin tämä sarja meni verrattuna Zetaan. Joo, ehkä tämä animaattori Hiroyuki Kitazume, joka nämä hahmodesignit on tehnyt, niin kaikki ne hahmodesignit, joita mä oon siltä nähnyt, kuten Yamato 2520 Ovassa, niin ei ollut kovin ehkä hyviä, mutta Tomino on ehkä antanut tähänkin ihan jotain hyviä ohjeita, että jonkun verran luin jostain haastattelusta, että se oli lätkässyt tämän Kitasumen pöydälle vaan 10 kiloa vaatelehtiä, ja sanon, että suunnittelepa kunnon kamoja tähän, laitapa erilaiset vaatetukset näille, ja aika kivasti tuntui, että sarjassa ainakin oli näitä erilaisia vaatteita näillä hahmoilla, että nähtiin nämä vähän erilaisissa ympäristöissä ja tälleen näin. Oli se selkeästi paljon enemmän mietitty kuin näissä aikaisemmissa sarjoissa. Muistan nähneeni hamaan saman ainakin 20 eri vaatekledyssä, että melkein aina kun se ruudulle tuli, niin oli jotkut uudet keisarinnavaatteet siellä menossa, ja se on hyvä juttu. Se on hyvä juttu. Mä luin tuosta Daitan 3 haastattelussa, että Tomino aikoinaan sanoi, että kuinka se paljon vihasi pantsushottien tekemistä ja miten tuotteen ikuinen vaatiminen alkoi sitä rasittaa. Oliko Daitan 3 jotain vastaavanlaista fansaabisua sitten verrattuna tähän Tupla-Zetaan? Ei kyllä Daitarnissa, että sekin oli, sen ei tyypillinen robotsarja ollut, mutta ei kyllä mitään semmoista fanserviceä tai semmoista kyllä siinä ollut, tai ainakaan itse en muista. Joo, voi olla tietysti, että Tomino ei ollut vain suostunut niihin vaatimuksiin, mutta onko näissä missään näissä Tominon ennen Zetaa tulleista, ennen Tupla-Zetaa tulleissa teoksissa, onko niissä minkälaista tämmöistä, että Tomino on tuntunut olevan aika sen tyylisen viihteen vastainen, mutta siinä tämä Tupla-Zeta on ihan selkeä muutos ollut. No ei kyllä, en muista Tomino-sarjoissa ollut, mutta en kyllä ylipäätään oikein missään näissä robottisarjoissa, että olisi mitään semmoista menoa aikaisemmin ollut, että joku voi korjata, jos mä oon väärässä, mutta kyllä varmaan Tupla-Zetakin on vähintään ensimmäisiä ainakin robotti-TV-sarjojen osalta. Tuliko tämä nyt 86-87, mikä oli just siinä Ova-boomin räjähdysaikoihin, niin se on sitten taas ihan eri puoli TV-sarjoihin verrattuna. Joo, siinä mielessä mulle tuntui vähän oudolta tämä koko meininki tässä, että on aika paljon sitä vaivaannuttavaa fanservice-puolia ja toisia, että meillä on Play 2 ja Play, ja oli niissä ekoissakin sarjoissa jotain lyhyitä hameita ja tämmöisiä, mutta ehkä ei mitään tällaista. Miksi tämmöinen muutos on tehty ja oliko sun mielestä tässä seksuaalisoinnista, mitä tässä sarjassa nähdään, mitään järkevää, oliko tämä jotain pelkkää otaku-fanien panderointia? Sähän taisit vihata Playtä hahmona aika paljon. En mä sitä vihaa, se on vaan semmoinen, se ei oikein herätä tunteita suuntaan tai toiseen. Se on enemmän se, mitä on miettinyt, tai just tuli siinä kasarin puolessa välissä, että oli Ova-boomissa just ne pikkutytöt ja roboit oli se erittäin suosittu aihe, niin se on vähän miettinyt, että tuliko nämä Tupla-Zetaan sen vaikutuksena, vai oliko se, mikä aloitti sen boomin. En ole jaksanut tutkia asiaa tarpeeksi paljon, mutta välillä myös miettinyt, että kummin päin se on mennyt tässä tapauksessa.
jos joku ei ole tiennyt tätä varmiksi, niin tämä L People-hahmon nimihän tulee Lemon People-lehdestä, joka Tominon mielestä on varmaan ollut yököttävää otaku lolibeittauspaskaa, joten on aika kummallista, että se Tomino-sarjassa on ollut ylipäätänsä. Ei todellakaan kannata uskoa Tominoa, joka on aikoinaan väittänyt kuulemma jossain haastattelussa, että L Peoplein nimi tulisi jostain keijukaisjutusta. Se nyt on vaan ihan täyttä höpöhöpöä, ja jos miettii jotain tyyppejä, kuten Quattro Vaginaa, Haimen Jamitovia niminä, niin mä en jotenkin usko, että tämä oli Tominolle yllätys, tämä Lemon People-lehti. Mä en oikein usko tähän söpökeijukais-nimihistoriaan, vaan eiköhän tämä ollut vaan Tominon viittaus johonkin otaku-hommiin. Ja ei ehkä yllätyksenä, kyseessähän oli juttujen mukaan niin Japanissa erittäin suosittu hahmokkasarilla, varmaan Gundamin yksi suosituimmista. Dambainissa oli niitä pikku keijukaistyttöjä, mutta on se kyllä jo aika kaukaa haettua omastakin mielestä. Tämä sarja on visuaalisesti aika tämmöinen menevä teos alusta loppuun, että ihan Zetan tasolle Zeta ei välttämättä yltänyt, mutta se oli paikoitelle ihan huippua, että ainakin tulee mieleen ekat robotappelut oli tosi näyttävät, ja taustataidekin tuntui toimivan hieman vakuuttavammin kuin ekassa sarjassa ja Zetassa. Mutta mitä ehkä pidemmälle tässä mentiin, niin oikein missään Gundamissa, niin kuin tässäkään, ei tunneta oikein ottavan hyötyä irti siitä taustataiteen kokonaisvaltaisesta käytöstä. Ehkä ainut poikkeus tähän on joku Origin. Kaikki Gundamit on ehkä keskivertoanimea parempia siinä, että mitä maailmanrakennukseen tehdään tällä taustataiteella ja visuaaleilla, mutta ei se tässäkään tuntunut ehkä olevan semmoinen juttu, joka mulla ainakaan loisti silmiin. On tämä silti, mä sanoisin, yllättävän hyvä, niin just ottaen huomioon tuotanto-ongelmat ja kuinka nopeasti sitä on tehty ja miettii, että se käsikirjoitus selkeästi kärsi siitä, niin kyllä se konteksti huomioon ottaa, niin kyllä tämä näyttää yllättävän hyvältä. Ne oli ihan kivoja just ne Side 1 maisemat, mitä just sarjan ekoisjaksossa nähdään, että tarkoituksella ne kaikki arkkitehtuuri ja muu niin näyttää paljon vanhemmalta, että ne miettii, että ne asuu tulevaisuuden avaruudessa ja se näyttää, että ne just elää jossain syvän laman Yhdysvalloissa 1930-luvulla talojen perusteella, niin se on ainakin omasta mielestä yksi sellainen asia, mistä on jotain ideaa ollut ja ne on käyttänyt sitä hyväkseen. Joo, mä oon ihan tismalleen samaa mieltä, toi taloudellinen rapistuminen, mikä sodan kautta ja Space Noidien syrjinnän kautta, se tuntuu, että se on hyvin tuotu esiin tässä sarjassa. Ja yksi tämän sarjan niin kuin vahvimmista teemoista on kanssa toi luokkayhteiskunta ja luokkaerottelu. Ja se sitten tulee esiin etenkin näiden Judaon ja sen kavereiden tässä kotikoloniassa ja heidän niin kuin meiningeissä. Se koko koloni, se jotenkin se idea tuntuu just jännältä, että on niin kuin Earth Federation, mikä on niin kuin, ties kuinka isolla resursseilla rakentanut tämmöisen kolonin, ja sitten on käytännössä vaan hylännyt sen ja jättänyt vaan leijumaan sinne, että siellä on se pari varakkaampaa ihmistä, mitkä omistaa kaiken, ja sitten se köyhä väestö, ja kaikki vaan on jättänyt sinne. Nämä lapset kärsii siellä kaiken maailman varustepulasta, että joko vanhemmat on kuollut, tai sitten ne on muualla tai tällainen, ja ei ole kunnolla rahaa vaatteisiin, ei ole kunnolla rahaa ruokaan, ja sitten ne lapset joutuu niin kuin joko kerjäämällä, varastamalla tai jollain hanttihommilla yrittää pärjätä siellä sodan runtelemassa maailmassa, ja se on ideatasolla tosi hyvä juttu. Se, että miten se sitten käytännössä näkyy taas tässä maailmassa on se, että me vaan pelleillään siellä niin kuin jaksosta toiseen, ja musta tuntuu, että tämä koko juttu tästä luokka-asettelusta on jotenkin jatkuvasti läsnä, mutta sitä ei millään tavalla haluta käsitellä oikeasti, vaan se on enemmän semmoinen tarinan taustalla vaikuttava tekijä, ja tässä etenkin alkupuoliskolla se jotenkin tunnutaan hirveän vitsikkäästi jopa esittävän tämä niin kuin näiden nuorten kärsimys ja tämmöinen. Se ei ehkä koskaan saavuta semmoista vakavaa tunnelmaa se teos, minkä se ehkä ansaitsisi. Hän melkein tuntuu semmoiselta, että joku lapsi katsoo se sarjaa, varmaan näyttää tosi hauskalta, että ei vitsi, että nämä jäpät vaan elää täällä, miten huvittaa päivästä toiseen, ja tuntuu, että kaikilla on kivaa koko ajan. Musta tuntuu, että ekassa sarjassa ja Zetassa oli aika usein ongelmana se, että tapahtuu jotain mega isoja asioita, mutta tavallinen kansa ei oikeastaan niin kuin ole millään tavalla läsnä, tai paikalliset sotilaat ehkä korkeintaan aiheuttaa jotain meivakua sillä, että ne on paikalla, mutta tässä sarjassa taas otetaan oikeasti käsittelyyn tämä aihe, miltä se tavallisen kansan näkökulmasta se koko maailma näyttää ja sota ja tämmöiset, että meillä on kerrankin niin alemman työväenluokan edustajia päähenkilöinä, mutta sitten niiden arki esitetään kuitenkin tämmöisenä komediakommelluksena, että ollaan aika kaukana niistä
Oliver Twisteistä ja vastaavista. Et musta jotenkin tuntuu, että tämä ei anna ehkä semmoista painoarvoa näille teemoille, mitä se aika usein tarvitsisi. Miten sä vertaisit maailmanrakennuksesta tai WZ:aa, ekan sarjaa tai Zetaan ja Gundameihin noin yleensäkin? Et oliko tämä sulle semmoinen mielenkiintoinen lisäys Gundam-maailmaan, koska sehän taisi olla Tominon yksi tavoitteista jotenkin tässä tupla-Zetassa? Siellä tulee silloin tällöin yksittäisiä mielenkiintoisia juttuja, mutta sitten jos vaikka verrattuna Zetaan, niin kyllä niiden määrä vähenee tosi paljon. Mun mielestä jossain Zetassa se oli niin mielenkiintoista, niin se jättää tosi paljon auki, mutta se vihjailee tosi paljon, miten se maailma pyörii. Se jättää jokaiselle katsojalle vähän niin kuin itsekseen miettiväksi, minkälainen se on, onko se hyvä vai huono, mutta tupla-Zetassa ei kyllä ole lähellekään omasta mielestä. No se yksi mielenkiintoinen, pari jaksoa ajan nähdään niitä Earth Federation vähän isompia komentajia, ja ne keskustelee siitä, että ei vitsi, Axis tiputtaa taas kolonin maapallolle, ja sitten vaan heittää, no vähemmän suita ruokittavaksi, eikö se ole vähän ok? Ja se on vaan asia, mikä saman tien sivutetaan sen jälkeen, vaikka se olisi ollut tosi mielenkiintoinen asia, mitä olisi voinut vielä enemmän rakentaa, ja se on, kuten vähän kaikki muukin tässä sarjassa, että tuommoisia pikkusia juttuja silloin tällöin tulee, mitkä olisi tosi mielenkiintoisia, mutta ei tässä silleen edes mitään mielenkiintoista pohdittavaa asian suhteen, missä jos joku Zeta on paljon parempi. Olen hieman pettynyt siihen, että miten tätä maailmaa käsitellään ja sitä tavallisen kansan näyttämistä tässä käsitellään ylipäätänsä sen takia, että tämä antaa niille asioille kuitenkin huomattavan suuren ruutuajan verrattuna siihen, että mitä siitä jää käteen. Et koska tämä on semmoinen sarja, mitä se ensimmäinen Gundam oli periaatteessa, että tässä mennään vähän niin kuin jakso jaksolta jonnekin uuteen paikkaan ja tutustutaan johonkin uuteen kulttuuriin tai alueeseen tai tyyppeihin, että me seikkaillaan siellä Afrikan kylissä jaksosta toiseen, me seikkaillaan kaiken maailman muun planeetoilla ja meillä on vähän niin kuin joka viikon oma seikkailu, mutta siitä huolimatta musta tuntuu, että jopa joku Iron-Blooded Orphans tai Witch from Mercury onnistuu luomaan täydemmän kokonaisuuden, vaikka ne on standalone-sarjoja, kuin mitä välttämättä nämä 3 ekaa teosta on onnistunut täydentämään Universal Centurya. Et musta tuntuu, että meillä ei vieläkään tämänkään järkeen ole oikein hajuakaan, että millainen tämä maailma on, mitä näissä kolonioissa tapahtuu. Me tiedetään, mitä ne yrittää kertoa meille, että niissä tapahtuu. Tässäkin teoksessa on ihan siisti juttu, että kolonioiden sisällä käytetään sähköautoja. Kiva pieni yksityiskohta, että ne sanoo siellä, että hei, mennään elekaarilla. Tässähän tulee se, tai riippuu keneltä kysyä, että onko Tomino ongelma vai ei. Eihän se ikinä mieti näissä jatkoissa mitään tommosia. Tomino ylipäätään ei tee paljon jatkoosia, ja sitten näissä Gundam-jatkoissakin se on enemmän, ne on ehkä temaattisia jatkoosia, ja käsittelee sama juttu, kaikissa tommosissa niin maailmanrakennusjutuissa ja muissa, niin näkee, niin ei se oikeasti niin paljon tommosista edes mieti. Ja kyllä ne jatkoosta aina mitä pidemmälle menee, niin kyllä ne selkeästi kärsii siitä, ja vielä nykypäivänäkin aina tulee niitä pätkiä, missä kaikki uusia Gundam-linjat ja muut yritetään niin kuin selittää yhdessä pätkässä, ja ne on aina vähän aika tönkköjä, kun ei Tominokaan välittänyt niitä edessä oikeasti. Sitten tulee lopputulokseksi vähän semmoinen, että tämä maailma on ihan täysin sekaisin. Että ystävämme Lamppa tuolta internetin puolelta olisi varmasti aivan kauhuissaan, jos tupla-Zetan koskaan katsoisi, koska näissä ei ole mitään koherenssia näissä planeetoissa tai siitä, miten ihmiset saattaa elää jossain paikassa, että se ei käy järkeä kokonaismaailmankuvan kannalta. Eikä tule Tomino-teoksessa ikinä olemaan. Saiko sä mitään irti siitä, että tämä sarja yritti tehdä tämmöisen peilialun ja peililopun, että me aloitetaan sieltä Side 1, täältä Shangri-Lasta, ja sitten me päädytään lopussa sinne takaisin, että meillä alustetaan nämä Mashumre, joka on Hamaan Karnin iso kätyri, ja sitten tämän sarjan Char-hahmo, eli Clemi Toto, meille esitellään ne sarjan alussa, mutta sitten kun me päädytään sarjan loppuun, meillä on samassa paikassa, meillä on nämä kaikki samat hahmot, Kärasuun ja vastaavat, mutta tilanne on kääntynyt ihan päinvastoin, että Clemi Toto on pettänyt Hamanin, ja me ollaan nyt taistelemassa tätä suurta systeemiä vastaan siinä, missä me aloitettiin katulapsina siellä samassa paikassa. Oliko sun mielestä tässä jotain hauskaa? Saiko se ylipäätänsä mitään irti siitä, että yritettiin tehdä tämmöinen peilialku ja peililoppu? No se oli vähän semmoinen, että ei se haitannut, se oli ihan kiva, mutta en mä siinä lopussa juonessa niin inessä ollut, että mä olisin ollut ihan vitsi, tämä on tosi hyvin tehty. Se oli ihan kiva ja ei se aina haitannut ainakaan. Mitä sä olit mieltä siitä, että ne yritti tehdä näistä komediahahmoista niin kuin Glemistä ja Mashumrestä oikeita hahmoja, ja mitä tuotantonouteesta paljastuu on se, että näitä ei suinkaan ollut suunniteltu alun perin oikeiksi hahmoiksi, vaan niitä oli tarkoituskin jäädä sinne alkuun, mutta vähän retkonnattiin myöhemmin, että niistä tulikin jotain oikeita hahmoja sitten lopussa.
Se on aina vähän tämmöisissä sarjoissa, mitkä niin kuin alkaa erittäin komediallisesti ja muuttuu vakavammaksi, mitä enemmän se menee, niin aika harvoin on semmoisia sarjoja, missä olisi siinä lopussa että emotionaalisesti mukana siinä menossa, että se vaatii aika paljon ja tuplat se tai ihan niin pitkälle pääse siinä. Tämä teos on täynnä semmoisia yksittäisiä tarinoita, kuten mä aikaisemmin sanoin, että siinä mielessä se muistuttaa tätä ekaa Gundamia, jossa kanssa vähän niin kuin mentiin viikon seikkailuja aina tekemään sinne tänne. Ja sitten robot tappelee aina jakson lopussa. Mitä sä itse tykkäät tästä tavasta kertoa tarinaa vastoin sitä, mitä vaikka Zeta Gundam oli, missä nämä jaksot oli enemmän linkittynyt toisiinsa ja meillä oli selkeä jotenkin juonen eteneminen ja juonikaari? Se vähän tuplataan vaihtelee, että se on se yksi asia, missä just sarjan ensimmäinen kolmannes, kun se on selkeästi kirjoitettu silleen, että sieltä tulee vaan se viikon komediallinen pahis jollain romurobotillansa ja sitten pitää hakata lopussa, että toi formaatti toimii siinä kohtaa, mutta sitten lähdetään avaruuteen ja alkaa tulla niin kuin enemmän sitä oikeaa juonta mukaan, niin mitä pidemmälle se menee, niin ei se kyllä toimi lähellekään niin hyvin siinä kohtaa. Voisi sanoa, että enemmän alkaa haittaa siinä kohtaa, kun se yrittää alkaa kertoa enemmän sitä pääjuonta. Musta tuntuu, että tämä teos ylipäätänsä ajautui aika isoihin ongelmiin tämän takia, koska se ei vaan onnistunut kertomaan niistä hahmoista, eikä edes välttämättä siitä maailmasta. Kaikkien varmaan eniten vihaama yksittäinen jakso on varmaan tämä Moon kolonia, joka on tämmöinen muinaiskolonia, johon päähahmot vaan päätyy jostain syystä menemään ja löytää paikan, johon muu yhteiskunta ei ole koskenut ilmeisesti vuosisatoihin, vaikka edes ihmiskunnan avaruuteen menemisestä ei pitäisi olla niin kauan aikaa. Nämä tyypit elää ikään kuin jonkinlaisessa alkuasukaselämää vailla mitään tietoa nykyteknologioista ja mekhoista, ja siellä on uskonnollinen, antiuskonnollinen tematiikka tässä jaksossa, ja tämä minun vaan muistutti minua aika paljon Yamaton kolmoskaudesta, joka me katsottiin kanssa yhdessä aikoinaan, että tämmöinen yksittäinen jaksosekoilu jossain random planeetalla käymässä hatusta heitetystä syyllä, vaikka meillä olisi maailmanlopun kiire itse asiassa mennä tuonne paikkaan, minne meillä on alkuperäinen setti. Musta tuntuu, että nämä jutut oli vaan mulle semmoinen absoluuttinen turn off tässä sarjassa. Et vaikka jotkut yksittäiset jaksokokonaisuudet saattoi olla ihan hyviäkin ideoita, niin se ei tuntunut vaan sopivan siihen sarjan juonen kuljetukseen kovin hyvin. Varmaan se muun on just se, voisi sanoa se kriittinen kohta, missä niin kuin siinä kohtaa ollaan jo menty Zetan suht määrin realistisesti menosta niin pitkälle jo siinä kohtaa, että en ihmettele, että suurin osa, mitkä droppasi tämä sarja on varmaan just siinä kohtaa. Joo, tämä muu-yhteiskunta kuvattiin jonkinlaisena tämmöisenä rauhanomaisena yhteiskuntana, joka on tämmöinen hippiyhteiskunta. Siinä on teknologinen kehitys kritiikin kohteena, ja me katsotaan vähän niin kuin tätä yhteiskuntaa siitä valosta, että meidän muu yhteiskunta siellä kolonien ulkopuolella on teknologisesti kehittynyt, joten siellä soditaan koko ajan, ja sen sijaan nämä muun väki yrittää pitää teknologian kaukana heistä, niin siellä on sitten rauha. Tästä vähän tulee välillä semmoinen jalovilli-ajatus Jacques Rousseaun teoksessa, että mä en ollut ihan varma, että jotenkin siitä tuli vaan, tässä on selkeästi ollut joku idea, mutta se ei välity läpi katsojalle, koska tämä on niin selkeän irrallinen tästä muusta teoksesta. Tässä sarjassa näkee aika paljon tämmöisiä käsikirjoituksellisia ongelmia, ja nimenomaan nämä käsikirjoitukselliset ongelmat heijastuu siinä, että mitä mä aikaisemmin sanoin, että Tomino-sarjoissa on yleensä hyvät ideat ja huonot toteutukset, mutta musta vaan tuntuu, että tässä on paljon huonoja ideoita, ja niiden toteutus ei ole läheskään yhtä kömpelö kuin vaikka ekassa sarjassa. Mutta jotenkin mulla on niin anteeksi antamatta tässä tuplatsetassa se, että edes Haman Karnille ei lopulta onnistuta kirjoittaa sellaista tarinakaarta, joka olisi oikeasti vetoava, ja se jää vähän semmoiselle Zetan Optimus Sirokkon tasolle, ja tältä meidän päähahmo Judoltakin puuttuu ne kaikista syvällisemmät elementit sekä todelliset haasteet, jotka Camille käy läpi. Siinä mielessä vähän harmis, kun Judon hahmon niin alustus on mun mielestä niin tosi vahva siinä sarjan alussa, että on silleen ihan jännä nähdä, että se sarjan alku ihan tarkoituksellisesti niin alusta, että Judo on hahmona ja New-typina täys vastakohta Amuron ja Kamiun niin hahmolle. Kyllä ehdottomasti musta tuntui niin nimenomaan, että se näkyy siinä, että Judo yrittää käydä asioita läpi positiivisuuden kautta. Siinä missä Amuro on burgerjäbä ja Kamiu on vihanen nuori kiimainen mies, niin Judo on vaan tosi kohtelias tyyppi. Ja siinä on hyvä elementti, koska se, että joku on kiltti ja hyvä tyyppi, ei ole itsessään tylsää tai huonoa.
Se on vaan se ongelma ehkä siinä, että mä en koe, että Judo kasvo millään tavalla koko tarinan aikana. Mä en tiedä, minkä arkin lopulta Judo kävi oikeastaan läpi, mikä sen haaste oli, mikä sen ongelma oli. Siinä jotenkin pohjustettiin sitä ajatusta, että Judolla on ongelma ajatuksessa, että se tappaisi jonkun tyypin. Mutta sitten tarinan aikana se kyllä tappaa vaan näitä random chakukuskeja. Se on vielä huvittava, käytännössä siinä ykkös-OP:ssa olisi jo semmoinen hahmoarkki, minkä Judo olisi voinut käydä. Että jos sen ykkös-OP-videon katsoo, niin siinä niin kuin näyttää, että on ihmisevoluutio luolamiehestä nykyihmiseen ja sitten New Typeen. Ja sitten niin näyttää, että jonossa että on Amuro, Kamiu ja Char kaikkia. Että se niin kuin pohjustaa alusta alkaen, että okei, nyt Judo on tämä niin kuin se seuraava. Se tulee ottaa sen valtikan ja se niin kuin johtaa. Mutta sitten siinä videoskin aletaan nähdä, että se niin kuin Judo ei niin kuin selkeästi hyväksy. Se alkaa niin kuin kapinoimaan sitä ajatusta vastaan saman tien, että ei se halua olla mikään super New Type, mikä johtaa ihmiskuntaa, vaan se haluaa olla oma itsensä, eikä mennä tämän joukon mukana. Se olisi voinut olla tosi mielenkiintoinen hahmoarkki, että se olisi niin kuin sarjan alussa kuullut, että sä oot New Type. Se yrittää mennä siihen muottiin, mutta sarjaa edetessä niin tajusi, että ei se halua olla, ei se ole sitä, alkaisi mennä sitä vastaan. Oman mielestä olisi voinut olla tosi mielenkiintoinen, mutta sitten se sarja ei käsittele yhtään mitään tuommoista. Nimenomaan mä näen, että toi on ollut Judon tarinan kaaressa ideana, ja se nimenomaan rinnastetaan tosi vastoin Camillea ja Amuroa, ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että se ei mene mukaan siihen Aeugi-suunnitelmiin. Et silloin kun se tapaa herra Wongin, niin toisin kuin Camille, se ei ota siltä turpaa, vaan se vetää Wongia turpaa ja sanoo, että en mä ole täällä teidän käskyjä kuuntelemassa. Ja Judo vähän niin kuin loppuun asti esittää, että se ei olisi osa sitä Aeugia ja Argamaa, koska se ei välttämättä hyväksy sitä niiden organisaatiota, ja se ehkä näkee vähän sen läpi, että AEUG-organisaationa on riippuvainen jostain Anaheim Electronicsista, ja se on normaali sodan osapuoli siinä, missä muutkin, mutta se oikeasti sitten auttaa niitä kuitenkin siitä kaikesta huolimatta. Mitä tässä tavallaan yritettiin sanoa, jää vähän ehkä mysteeriksi, koska musta tuntuu, että ne ei loppujen lopuksi ollut miettinyt, että mitä me yritetään tällä kaikella tehdä. Siellä on joitain selkeästi mietitty ideoita, mutta ne ei kanna läpi sen tarinan. Ja ne on niinku, niihin tulee jatkuvasti semmoisia aspekteja, jos alkaisi niitä pikkaamaan, niin joku asia menisi sitä vastaan. Joo, ainakin se yksi juonikohta, mitä miettii Sarah Boyfriendissa, mikä niinku vaikuttaa, että on semmoinen niinku taitekohta, on se, että Judolla on tämä hänen pikkusiskolle, kenen kanssa hänellä on niinku selkeästi hyvä suhde. Ja tämä pikkusiskohan oletettavasti kuolee sarjan puolessa välissä, ja sitten tulee niinku selkeästi semmoinen iso trauma Judolle. Ja siinäkin näkee, että se on selkeästi jossain kohtaa ollut se kirjoitusta niin kuin se joku iso pointti, missä niin kuin selkeä alkaa lähteä niin kuin sotimaan kunnolla, koska hän ei halua, että kenenkään muun sisko kuolee sillä tavalla. Se vähän yrittää mennä sinne, mutta sitten ei se oikein siitäkään mene minnekään, ja totta kai pikkusisko ei kuollutkaan ja tulee lopussa takaisin. Ei sekään niin kuin mennyt minnekään. Tämä pikkusiskon kuolema on yksi parhaista hetkistä tavallaan Judon hahmolle. Se laittaa sen vähän kovemmille kuin yleensä. Mutta ehkä tässä tulee se ero, että koska se on haluttu erottaa niin vahvasti jostain Camillesta ja Amurosta, ja se ei käy läpi vihan kautta näitä sen tunteita, se on vaan tosi hyvä tyyppi, että se ei pura sitä sen pahaa oloa kenenkään muuhun. Että vaikka tämän siskon kuoleman jälkeen tämä Plee yrittää sanoa, hei mä voin olla sun pikkusisko, että unohda jos se on kuollut pikkusisko, että mä voin tulla. Se ei suutu edes sille tyypille, vaan se yrittää silloinkin olla kohtelias ja kiva. Ja ymmärtää, että Argama ja AEUG tarvitsee sitä, sen kaverit tarvitsee sitä, sen on pakko tehdä sen työ. Että toisin kuin Amuro ja Camille, jotka masentuu ja kiukuttelee aina välillä hytissä ja sanoo, että ne ei halua taistella, niin Judo aika usein ymmärtää nimenomaan sen velvollisuudet. Ja siinä, missä mun mielestä se on hyvä rinnastus näille kahdella aikaiselle hahmolle, se ei tee siitä välttämättä kovin mielenkiintoista. Koska musta tuntuu, että nimenomaan tällaisilla hetkillä, että silloinkin kun se laitetaan kaikista kovimmilleen, se ei oikeasti joudu ihan kauheasti käsittelemään haasteita. Se on vaan yksinkertaisesti sen verran kypsä tyyppi, mitä se on 13. Että se osaa käsitellä tämmöiset jutut niin kuin siskonsa kuolema ja vastaavat ihan hyvin. Toikin on taas semmoinen, että siinä olisi voinut olla potentiaalia tehdä silleen jotain dramatiikkaa, että se on niin kuin hahmo, mikä niin kuin ei halua näyttää mitään negatiivista. Se olisi voinut olla semmoinen hyvä juonielementti, että mitä jos jossain kohtaa niin kuin varmasti silläkin tulee raja, että jos se kärsii liikaa, se pullottaa tunteitansa liikaa, niin jossain kohtaa silläkin varmasti jossain kohtaa menee yli. Sekin olisi voinut olla semmoinen mielenkiintoinen juonielementti, mitä käsitellä, mutta tämä on tuplat zeta, niin ei. Ehkä tässä juonessa ja tarinassa on kuitenkin ollut myös jotain kivoja yksityiskohtia, jotka on mennyt ihan hyvin. Onko sulla mitään sellaisia?
meinasinkin sanoa, että on niin paljon negatiivista sanonut, niin, tai positiivistakin, niin jos yksi semmoinen pieni juoniarkki on toi Camillen pieni hahmo, mitä se käy tässä sarjassa, että sehän Camillehan oli yksi niistä hahmoista, mikä ei kuollut Zetassa, mutta hän sai vakavia henkisiä ja psyykkisiä traumoja. Vaikka tämä Tuplat Zetakaan ei suoraan niitä käsittele, niin se, mitä Camille on tässä, niin on ihan kivasti tehty ja kiva nähdä Tominokin-sarja, missä jollain niinkin traagisella hahmolla voi olla jossain määrin onnellinenkin loppu. Joo, nämä molemmat Camille-jaksot, jotka tässä sarjassa on, eli nämä jaksot 34 ja 35, on semmoisia turbobängereitä jaksoja emotionaalisesti. Ja sitten me näytetään just siinä jaksoissa, että miten Hayato oppii Katsin kuolemasta ja Bright katuu sitä, että se ei ollut kattanut Katsin perään. Ja siinä on jotenkin niin paljon tuotu niitä Zetan hyviä juttuja esiin, mikä olisi ollut ehkä tälle Tuplat Zetalle se reitti, mitä sen olisi kannattanut mennä alun alkaenkin. Että Kamui odottaa edelleen sitä, että sen pitäisi pystyä neuvoa, että se on viimeinkin palannut ehkä siihen henkiseen tasoon, että se pystyy pikkusen jotenkin auttamaan tätä pääporukkaa. Mutta onneksi tämä Judo tulee sinne Kamuyun luokse ja on silleen, että hei Kamuyu, anna olla. Että meikä ottaa tämän vastuun itselleen, että sun ei tarvitse enää sotia. Että älä välitä siitä, mitä Bright ja Hayato haluaa sulta ja mitä tämä Aoyuga haluaisi sulta. Et anna olla, mene vaan, meikä hoitaa tämän loppuun. Ja siinä oli jotenkin semmoinen kaunis symbolinen hetki siitä, miten Kamuyu saa jonkunlaisen vapautuksen siitä sodasta, joka ei koskaan loppunut sen sisällä. Ja Judo ottaa sen soihdun ja vie sen seuraavalle sukupolvelle. Niin se, että Kamuyu nimenomaan halusi kuitenkin itse parantaa maailmaa ja sen halu niin kuin yrittää yhdistää New Typeit ja olla tappamatta New Type, ne jotenkin kanssa tulee tästä Judon hahmossa myöhemmin esiin, että sekin yrittää löytää rauhanomaiset keinot jopa sellaistenkin tyyppien kanssa, joiden kanssa ei voi neuvotella, niin kuin Kamuyu yritti aikanaan, että Hamani ja Pleetuuta ja kaikki näitä massamurhaajia, niin niitä ei ehkä olisi pitänytkään yrittää pelastaa, mutta Kamuyu ja Judo molemmat yrittää tehdä näin, ja musta tuntuu, että tämä oli vahvimmat jaksokokonaisuudet, niin kuin nämä koko Irlannin, eli tämän Colony Dropin aikaiset, ne oli jotenkin hirveän hyviä ylipäätänsä. Se on jotenkin yllättävää, miten ne vahvimmat jaksot on just ne, mitkä liittyy Zetaan erittäin vahvasti. Semmoinen juttu, jonka mä unohdin tuossa aikaisemmin, mikä oli mun mielestä tosi kiva yksityiskohta jotenkin juonellisesti tässä peilirinnastamisessa, mistä mä puhuin aikaisemmin, että miten me päädytään sinne Shangri-La Side 3 koloniin lopussa, oli se, että me aloitettiin se sarja sillä, että nämä Zeonin joukot ja Hamarn oli lähettänyt tämän Mashumren, joka on tämmöinen komediahahmo, joka käyttäytyy hyvin oikeudenmukaisesti ja yrittää tehdä parhaansa, että se kuuntelisi paikallisväestöä ja on tämmöinen oikein niin kuin ritarillinen tyyppi. Tai siis me nähdään myöhemmin tässä sarjassa semmoinen, että miten tämä kolonia, joka laitettiin sen valvonnan alle, onkin kääntynyt semmoiseksi pakkotyöleeriksi, jossa nämä työntekijät, jotka on space noideja, puhutaan, että haista paska Hamarn Card. Että miten nämä avaruusnatsit on käyttänyt hyväkseen, että ne on laittanut ekana asialle tämmöisen kohtelijan hienon miehen voittamaan näiden paikallisten sydämet, mutta sitten ne kuitenkin, kun sota vaatii, niin näitä käytetään pakkotyövoimana täällä, ja miten fasismin huonot puolet tulee esiin tämän konfliktin aikana, riippuen siitä, minne suuntaan mennään, niin siinä oli jotakin hyvin käytetty sitä, että me oltiin aikaisemmin oltu täällä, ja että aluksi meidän piti voittaa nämä puolelleen, mutta sitten loppujen lopuksi on ihan sama, jos tilanne vaatii, niin laitetaan vaan kaikki pakkotöihin. Tämmöiset jutut näissä sivutarinoissa on tosi hyviä ja laajentaa sitä maailmaa, jossa nämä hahmot asuu ja lisää sitä todentuntuisuutta noiden isojen organisaatioiden hallintaa sekä hahmoihin, jotka ympäröi niitä tarinoita. Et näitä on vaan surullisen vähän ja niiden vaikutusta pitkällä tähtäimellä ei käytetä ihan yhtä hyvin kuin jossain Zetas käytettiin. Miettinyt vielä, että olisiko se ollut tälle sarjalle hyvä, että olisi tullut semmoinen niin kuin shokkikäänne, että meillä on niin nämä ekat jaksot, mikä on kuvattuna päähahmon näkökulmasta, on vähän komediallisempia ja hassuja. Mutta sitten kun Bright on saanut viimeinkin houkuteltu ne mukaan argamaan, lähtee sotimaan, niin sitten yhtäkkiä kun ne menee sotimaan, siinä kohtaa niin sarjan tunnelma muuttuisi takaksi Zetan menoksi. Ja nämä lapset niin näkisivät ekaa kertaa, että tämmöistä ulkomaailman sotiminen on. Joo, mun mielestä kuulostaa jälleen kerran tosi paljon paremmalta idealta kuin se, mikä saati. Voitaisiin ehkä pikkusen puhua vielä noista teemoista, jotka tässä sarjassa on. Tämä, minkä mä itse koin tämän suuremmaksi teemaksi, jonka mainitsin tuolla aikaisemminkin, on tämä luokkajako. Valitettavasti ihan tätäkään ei käsitellä ihan mitenkään mestarillisesti,
Mutta täällä on näitä joitain yksittäisiä hyviä oivalluksia, jotka on jaettu läpi tämän sarjan. Et muutamissa asioissa hahmokäsikirjoituksessa tätä nähdään, että monissa jaksoissa tehdään joku yksittäinen asia sen jakson pointiksi. Että siellä nähdään joku vaikka ruokailutavat. Tämä on ehkä semmoinen Tominon tapa käsikirjoittaa tosi monia teoksia, että sä voit katsoa jotain yhtä jaksoa, napata vain jonkun jakson keskeltä ja miettiä, että mikä se on se juttu, jota ne toistaa tässä jaksossa tosi paljon, niin mitä ne yrittää sillä kertoa. Sitten sitä saattaa nähdä niin kuin rewatchin kautta läpikin sen sarjan. Mainitsit tuolla aikaisemmin nimenomaan tämän, kun nämä Earth Federationin papat siellä keskustelee tästä niin kuin suuremmasta hyvästä ja että miten niin kuin ei haittaa, jos kolonidroppi tiputetaan nyt vähemmän suita ruokittavana samaan aikaan, kun ne itse syö siellä niin kuin ruokapöydän äärellä tämmöistä massiivista herkkulounasta ja puhuu siitä sitten, että miten köyhät siellä on niin paljon suita ruokittavana ja tälleen. Ja musta tuntuu, että tässä nähdään tosi hyvin ruokailun kautta, että millaiset lähtökohdista nämä ihmiset on kotoisin. Että vaikkapa nämä nimenomaan meidän Argaman väki, Judo ja sen kaverit, nekin syö kaikki tosi erilaisilla tavoilla ja tosi eri tyyleillä. Että joillain niistä on vähän enemmän kohteliaisuustapoja opittuna, että esimerkiksi Beach ja Mondo, jotka on nämä kaksi kaikista kauheinta kakaraa, jotka ei osaa mitään käytöstapoja, ne vaan ahmii sitä ruokaa ja ne syö tyyliin jotain hodareita ja vastaavia, ketsupit lentää Brightin naamalle ja kaikkea tällaista. Siinä missä niinku taas tämä Elle on selkeästi vähän paremmasta kasvatuksesta, vaikka on hänkin samalta kolonialta, niin edes osaa vähän, ja Iino, joka on tämä kohtelias, hiljainen lapsi, niin sekin syö jotenkin pikkusen nätimmin. Mutta sitten vastaavana nähdään samoissa jaksoissa niin kuin joku Bright tai Glemmy Toto syömässä, jotka on selkeästi tapakasvatettuja ihmisiä, ja ne katsoo näitä vähän niin kuin alaspäin näitä orpoja, ja niille se ruoka on tavallaan niin kuin itsestäänselvyys, toisin kuin näille työväentyypeille. Et mulle tuli vähän siinä mieleen semmoinen, että ehkä niin kuin nämä Beach ja Mondo, että vaikka ne esitetään tämmöisinä pieninä barbaarilapsina, siinä oli jotain semmoisia ideoita, että näille ruoka ei ole ollut itsestäänselvyys. Ne on kotoisin semmoisesta hankalasta tilanteesta, että niinku niiden kolonia on talousvaikeuksissa, sota on käynnissä, vanhemmat on kuollut, ja koskaan ei tiedä, milloin se seuraava ateria tulee, joten ne on itse asiassa ihan kiitollisia siitä, että niillä on ruoka edessä, ja sen takia ne ehkä yrittää pettää Argaman niin usein, koska niille se tärkein juttu on se, että ne selvii päivästä toiseen. Sarjahan niin kuin alkaa siinä, että ne päähahmot yrittää just pölliä federaation niin kuin ruokavarastoja. Niin. Kyllä, ja yrittää pölliä nimenomaan Argama-aluksen kaikki robotit, koska niistä saa rahaa. Että se ehkä niin kuin näkyy tosi hyvin se, ja tämä työväenluokan niin kuin perspektiivi tulee esiin läpi tämän teoksen, ja näkyy myös tässä Judon hahmosta. Mä aikaisemminkin sanoin sen nimenomaan, että se ei ole kotoisin keksijäperheestä niin kuin Camille ja Amuroli, vaan sen vanhemmat on vain jotain työväentyyppiä, että ne menee töihin jonnekin toiseen koloniaan, kuolee sodassa, ja ne ei edes pysty elättämään niitä omia lapsiaan. Siitä huolimatta Judo on tämmöinen positiivinen tyyppi, jonka pääasiallinen tavoite tässä teoksessa on vaan tuottaa hyvä elämä sen omalle pikkusiskolle. Mutta ei ole ihan mihin tahansa, se ei ole valmis siinä. Et siinä ekosjaksossa nähdään, että se liittoutuu tämän viime sarjan yhden pahiksen Yazanin kanssa, joka unohdetaan tästä teoksessa jossain vaiheessa ihan kokonaan. Mutta heti kun Yazan tappaa porukkaa, niin se ei ole enää mukana siinä touhussa. Mä en suostu välttämättä tekemään palkkaorjana töitä jollekin Argamalle, näin se sanoo, mutta niinku, ei se ole valmis tappamaan porukkaa senkään takia, että sen oma perhe menestyisi. Ja siinä on ehkä jotain semmoista niinku työväenluokan, tämmöisen alemman luokan niinku solidaarisuutta tässä hahmossa ylipäätänsä näkyy. Se on jotenkin niinku Judon hahmossa ja ylipäätänsä tässä teoksessa niin hyvin tehty nämä eri luokkamallit, että kun meillä näkyy näitä eliitin jäseniä, sitten Glemmy Toto tietysti kaikista karikatyyrisin esimerkki, joka yrittää tapakasvattaa sitten Judon pikkusiskostakin jotain tämmöistä prinsessalolia, jonka se voi sitten groomata myöhemmin, että se oli vähän epäilyttävä tyyppi. Mutta jotenkin mulle vaan jäi mieleen tästä teoksesta ylipäätänsä niinku vahvimmillaan se, että tämmöiset asiat oli tosi hyvin mietitty. Mulle iski yksi semmoinen pieni yksityiskohta mieleen, kun no jossain vaiheessa avaruudessa ne kattelee sinne, että millaisia vastustajia meillä tuolla on, ja sitten Judo osaa nimetä nämä Zeonin eri zakumallit, joita siellä on. Ei sen takia, että se on mekhanörtti, niin kuin Amuro ja Camille, jotka on tehnyt itse jotain omia mekhasuunnitelmia, vaan sen takia, että se on nimenomaan kotoisin sieltä Shangri-Laasta, ja sen koko työelämä on ollut salvagea, näitä hitsen niin kuin mekharobotteja.
ja sen takia se tunnistaa ne eri mallit ja tietää, minkä arvoisia ne on. Ja se oli jotenkin niin kuin tosi nerokas, semmoinen pieni oivallus. Ja tämä sarja olisi vaan tarttunut enemmän kaikkea tällaista. Mutta siinäkin hyödynnettiin sitä ajatusta, että se on katulapsi ja työväenluokkaa. Sekin on taas sellainen idea, mitä olisi voinut juonellisesti käyttää hyväkseen jossain kohtaa, mutta ei. Joo, se on valitettavasti, kaikki nämä jää vaan tosi pintatasoisiksi asioiksi. Me ei kehitetä tätä ideaa tavallaan tästä luokkajaosta kuitenkaan mihinkään semmoiseen. Se, että vähän niin kuin me käsiteltiin tämä Zetassa, niin musta tuntuu, että se oli mulle semmoinen pieni vaivava asia, koska musta tuntui koko ajan, että mä vähän niin kuin odotin, että tällä luokkayhteiskunta-ajatuksella tehtäisiin jotain tai kommentoitaisiin ehkä jotain isompaakin. Oliko sulla mitään, mikä sun mielestä oli tämmöinen mielenkiintoisin teema tässä? Oliko tässä sellaista? Tämä totta kai jatkaa edelleen sitä kahden ekan sarjan sitä sukupolvien välistä konfliktia. Se on silleen hauskaa, että niinku just Tupla-Zetassa niinku, sekin on niinku asia, mikä vähän niinku judo ja sen porukka vähän niinku rikkoo, että jos niinku ekassa kahdessa sarjassa niinku Bright onnistuu aivopesemään nämä nuoret sotimiseen ja kuolemiseen jonkun aatteen puolesta, mitä ne edes mieti, niin me onkin tämä eka sarja, missä tämä nuoriso on kerrata, että miksi me edes tultaisiin, mitä hyötyistä on meille, me helvettiin siitä. Ja vaikka ne loppujen tulee sinne sotimaan, niistä ei tule semmoisia rivisotilaita, missä niin jostain Amurosta ja Camillesta tulee loppujen lopuksi. Kiinnitin huomiota näitä ekoisarjoja katsoessa, että ennen pitkään jopa niin kuin Frau Boosta ja kaikista näistä tyypeistä, jotka ei ollut lainkaan sotilallisia jossain vaiheessa, niin jopa niistäkin alkoi tulla, ne alkoi käyttää niitä uniformeja tälleen. Mutta tässä sarjassa ei. Kukaan näistä ei käytä uniformeja oikeastaan niin kuin kovin usein. Ja tosiaan niin kuin enemmän tuntuu nimenomaan siltä, mitä sanoit, että Bright tuntuu antavan enemmän ja enemmän oikeastaan omaa valtaansa pois näille lapsille, että jopa siihen pisteeseen, että sitten kun nämä saa sarjan lopulla tämän oman aluksensa, niin Bright on ihan ok sen kanssa, että sen kun vaan miette ja nahella argamaa komennatte ja lopulta antaa niiden ryöstääkin sun. Tällä sarjalla on huomattavasti positiivisempi asenne tässä suhteessa, että se ei niin kuin Zeta on erittäin nihilistinen, että aina uusi sukupolvi tullaan aivopesemään vanhan puolesta ja loppujen lopuksi kaikki vaan tuhoutuu, että se on vaan ikuinen kierre, niin Tupla-Zeta on niin kuin se ensimmäinen, että ei vitsi, onko sen kierteen pakko jatkuu ikuisesti, että eikö jossain kohtaa jotkut fiksut nuoret tuu ja mene sitä vastaan. Se on myös ihan jännä, miten tämä teema tulee sitten jatkumaan Sharin vastahyökkäyksessä, mistä me palataan takaisin kuvaamaan Amuroa ja Shari, mikä taas on jäänyt ikuisesti jumiin just siihen ikuiseen konfliktiin ja väkivaltaan, ja me tullaan näkemään, mikä se lopputulos sitten on, kun ne ei pysty irtaantumaan sitä toisin kuin judo. Se, mikä mua vähän mietitytti tässä oikeastaan tässä sukupolvien välisessä konfliktissa, joka tosiaan on kaikkia Gundameita yhdistävä teema, niin oli se, että tässä sarjassa selkeästi yritettiin jotain sanoa sillä, että meillä oli tämä Ple ja Pletwu ja kaikki nämä muut kloonit, jotka täällä oli, näitä Glemitoton luomia klooneja ilmeisesti alkuperäisen sarjan Giren Zabin DNAsta tehtyjä, niin tämä Glemitoto, joka on tämän sarjan Char, yritti nostaa uudelleen tämän Zabisuvun maailmanvaltaan ja ehkä itsensä korottaa siinä samalla asemassa, koska hänkin on jonkinlainen koeputkilapsi ollut Giren Zabista. Mutta siinäkin oli selkeästi jonkinlainen ajatus siitä, että nyt meillä on tämmöinen tyyppi, joka yrittää seurata isänsä jalanjäljissä, ja tämmöinen sukupolvien välinen konflikti ehkä siinä mielessä ei ollut läsnä hänellä, vaan hän nimenomaan yritti seurata sitä isänsä ja toistaa ne samat virheet. Mutta mä en ole oikein varma, mitä se sarja yritti sanoa, koska mä en oikein saanut siitä mitään irti. Vai oliko se vaan, mitä se sanoi, että oh my god, jos sä seuraat vanhempien sukupolvien virheitä, niin se on väärin. Se on hyvä kysymys, kun sekin on taas sellainen juonielementti, mikä se tulee siinä puolesvälissä, että se käännössä vaan unohdetaan loppuun mennessä, eikä sitä oikein, ei siihenkään tule niin mitään loppupäätöstä tai mitään, se vaan on siellä. Mulla vaan niin tuosta sukupolvien konfliktista ylipäätänsä tulee mieleen toi mun kulttiprinsessoiden varmaan ainoa hyvä hetki, mitä ne tekee, on se, kun ne sanoo siellä, että aikuisten tekemät pahat teot kasaantuu toistensa päälle ja tuhoaa kaiken puhtaan ja kauniin mukanaan. Mikä on jotenkin semmoinen tosi Tominon tapa nähdä niin kuin maailma ja yrittää kuvata nämä New-typet tämmöisenä positiivisena voimana ja tämmöisenä, että meillä olisi uusi sukupolvi, joka pystyisi välttämään näiden edellisten sukupolvien virheet, jos me vaan annettaisiin heidän toimia. Et siinä, mistä Tomino viittasi aikaisemmin, oli nuorena nähnyt nämä kaikki Anpo-mellakat ja muiden vasemmistoryhmien protestit, mitä Japanissa oli, niin se, että miten nämä
protestit sitten niin kuin sammuu, kun ne käydään vallanpitäjien kautta lyttäämässä alas, ja myöhemmin näistä nuorista kasvaa aikuisia, ja ne liittyy siihen joukkoon, jotka on silleen, no joo, no nyt on tuommoista nuorten juttuja, nuorten höpsötyksiä, ja mä en yhtään epäile, etteikö Tomino olisi miettinyt tätä kattoessaan semmoista leffaa, joka on ton mestaritaideohjaaja Nagisa Ooshiman Night Fog in Japan. Se kertoo vähän tämmöistä samasta aiheesta, että miten nämä vasemmistonuoret on kasvanut aikuiseksi ja sitten unohtanut nämä kaikki jutut, mutta sitten siellä on kuitenkin muutama sellainen, jotka edelleen miettii, että hei, miksi me nyt kun me ollaan niitä aikuisia, joilla on valtaa ajata näitä samoja ajatuksia. Ja musta tuntuu jotenkin, että Tominolla on tämmöinen loputon halu vaan nostaa sitä, että hei, uskotaan nuoria ja annetaan niille mahdollisuus. Ja ehkä semmoinen juttu, jota se itsekin miettii omassa elämässä ja omalla urallaan, että halusi Zetassa tarjota nuoremmille tekijöille enemmän valtaa sen projektin suhteen. En tiedä. Palataan mainoskatkolta. Se, mitä mä tuossa aikaisemminkin sanoin noista muun väestöstä, jotenkin siinä alustettiin sitä Afrikka-arkkia, että siitä tuli vähän tämmöinen Rochon jalovilli-ajatus tästä muun yhteiskunnasta, jossa katsottiin vähän tämmöistä teknologista kehitystä alaspäin. Ja tämä sama ehkä toistuu pikkusen tässä, kun tämä sarjan yksi tärkeimmistä teemoista on kolonialismi ja kolonialismin kritiikki. Et se ei todella ole niinku uusi juttu näissä Gundameissa lainkaan. Ensimmäisen Gundamin One Year Warin aloitti Colony Drop, jonka nämä teki. Tämän operaation nimihän on Operation British, muistaakseni. Ja siinä on ajatuksena oli idea, että se mikä vähän tuhosi Britti-imperiumin oli kolonialismin loppu. Ja tätä ehkä niin kuin vielä viedään pidemmälle tässä Tupla-Zetassa tätä ajatusta. Että siinä missä ekassa sarjassa ja Zetassa ja Tupla-Zetassakin näytetään tämä kokonaisuus sitten menemällä sinne Afrikkaan esimerkiksi ja näytetään tätä kolmannen maailman kärsimystä sitten. Mitä sä olet ylipäätänsä mieltä tästä niin kuin koko Afrikka-arkista? Kyllä se oli helposti yksi sen sarjan parhaimmista arkeista, jos multa kysyy, että niin tuntuu, että siellä niin oli se fokus oli parhaimmillaan ja siellä oli selkeästi eniten sarjalla kerrottavaa ja yksittäiset jaksotkin oli paremmasta päästä melkein koko ajan, niin sitä katsoisi niin melkein harmittaa, että se muu sarja ei ollut samalla tasolla. Hirveän selkeä tämä vertailukuva siinä on, että länsimaalaiset voimat imperialismia aikakautinen ryösti Afrikan resursseista, ja tänä päivänäkin tietysti jollain tasolla kiinalaiset ja eurooppalaiset voimat sitä tekee, niin se mitä mä olisin tältä ehkä enemmän toivonut tältä koko Afrikka-arkilta olisi ollut se, että näitä siviilejä ei välttämättä esitettäisi vaan tämmöisinä hyödyttöminä uusavuttomina yksilöinä, mitä ne vähän niin kuin pikkusen oli ehkä tässä Tupla-Zetassa, että siellä oli niitä pieniä tyyppejä, joilla oli oma rooli ja näin edespäin, mutta jotenkin se kyllä oli tarina selkeästi, jossa sinne Afrikkaan mentiin ja yritettiin ratkoa niiden ongelmat. Yleensä niitä ongelmien ratkaisemisessa ei onnistuttu, vaan jätettiin se paikka kyllä huonompaan jamaan kuin mitä se oli ennen kuin sinne mentiin, mutta ehkä se oli jonkinlainen kommentaari, mutta jotenkin musta tuntuu, että se oli vaan. Ja olihan sieltä paljon hienovaraista kerrontaa, vaikka se, eikö se yksi kenraalikin ollut vaan nimeltään kirjaimellisesti Rommel ja mitäs kaikkea muuta siellä nyt olikaan. Hauska tässä Rommel-jutussa se, että mulle tuli semmoinen fiilis, että koska tämä Rommel oli tässä teoksessa tämmöinen fanaattinen Zeon kannattaja, niin siinä haluttiin tehdä semmoinen pieni släppi ehkä tähän tavalliseen historiankirjoitukseen, joka länsimaisen Japanissa elää, jossa Rommel, hän ei edes oikeasti ollut natsi, vaan hän oli Hitler-kriittinen ja hän tunnetusti epäiltiin Hitlerin salamurhaamisen aikeista ja natsit sitten tappoivat hänet myöhemmin. Mutta tässä tämä Rommel on fanaatikko ja se sitten kohtaa tämmöisen fanaatikon lopun, pakottaa Judoon tappamaan hänet, joka vaikutti semmoiselta hetkeltä, että se olisi voinut olla Judon hahmolla semmoinen käänne, sarjan tunnelmallekin käännehetki. Yksi niistä. Musta tuntuu, että se oli semmoinen Tominon näpäytys, että sotasankarit ei välttämättä ollut koskaan ihailun arvoisia. Ja Rommelkaan ei ollut tässä semmoinen poikkeus. Et tässä kyllä suhtaudutaan Afrikkaan semmoisella hyvän tahtoisella japanilaismiehen taakka-asenteella. Kyllä siellä niinku ymmärretään se, että Saharankin ympäröivä Afrikka on täynnä erilaisia alueita, erilaisia kansoja. Ja niitä yritetään kuvata, mutta se kaikki jää kuitenkin aika semmoiseksi pinnalliseksi.
jos sitä miettii kriittisessä valossa, mutta suoraan sanottuna ehkä animeksi on yllättävän jopa diippi kuvaus siitä kulttuurista, vai mitä olet mieltä? Aika monta sarjaa kattojana on se top 50% ihan varmasti. Joo, tulee vaan mieleen se, että siellä ainakin kuvattiin sitä Tuareg-kansaa, joka on berberilais-paimentolaiskansa, ja heillä oli tunnetusti tämmöisiä aseellisia vallankumousyrityksiä historiassa, että toimivat monien eri valtioiden alueella, ja Neuvostoliitto tuki muun muassa heidänkin vapautusliikkeitä ja kapinaliikkeitä ympäri Afrikkaa, ja tämä Neotseon käyttää tämmöistä puhtaasti paikallisväestön antipatioita omien etujen ajamiseen, eikä pätkääkään tietysti oikeasti välitä siitä alkuperäisväestön hädästä, niin se on vaan hieno tapa tavallaan laajentaa ehkä tämmöistä kolonialismikritiikkiä. Et ehkä siinä oli jotenkin semmoinen pieni niin kuin kritiikki myös siihen, että miten suurvallat puuttuu näihin vapautusliikkeiden tilanteisiin ja perversoisit alkuperäisiä tarkoituksia. Mitä sä ylipäätänsä näet, että millainen kuvaus sodasta sulle tämä Tupla-Zeta oli? No se on ehkä se yksi asia, mistä tämä sarja ottaa aika paljon takapakkia. Periaatteessa se ainoa sota, mikä me nähdään, on vain just se Arkaman näiden lasten kanssa ja Neotseonin joukkojen kanssa. Ja siinä vaan niin kuin sarja katsoisi vaan niin kuin, tulee taas sellainen fiilis, että koko sota on vaan Arkaman ympärillä pyörivää, niin kuin ei ole muuta maailmaa, mitään muuta linjoja. Et vaikka Zetassakin oli osittain sama ongelma, niin kyllä siinäkin tuli vähän semmoinen kuva, että siellä on semmoinen tietty kylmä sota vähintään menossa koko avaruudessa. Tupla-Zetassa vaan, on niin kuin se ehkä se yksi aspekti, mikä vaan tuntuu just semmoiselta lasten sarjalta, missä pikkulapset vähän leikkii avaruudessa ja käy lyömässä pahiksia turpaa. Joo, ehdottomasti, että kyllä se, jos juoni vaatii sitä, että nyt pitää pystyä soluttautumaan niin jonnekin, tai pitää pystyä tehdä yllätyshyökkäys vaikkapa jonnekin, niin kyllä sen Argama hoitaa ilman mitään ongelmia. Siinä missä edes ekoissa sarjoissa jotenkin yritettiin luoda semmoinen ilmapiiri, että tämä sota on todellinen, niin täällä on niinku realiteetteja, jotka pitää huomioida. Tai. Ja se on ylipäätään melkein vähän niin kuin se jopa tuhoaa ne osa jutuista, mitä Zeta niin rakensi, vaikka että just Zetassa on se, että ne Hamanin joukot pysyy siellä taustalla, kun ne on vielä rakentamassa voimia, että se vähän tulee sen kuva, että ne on vielä lopputaistelusta poissa, mutta niillä on niin kuin se oikea armeija, isot joukot valmiina hyökkäämään maapallolle, ja nyt sitten taas Tupla-Zetassa vaan tulee taas Argama ja vaan yksin tuhoaa ihan kaiken, ja se vaan menee niin väärään suuntaan siinä kohtaa. Joo, tämä on ihan selkeästi. Mikä oli mun ongelma itse asiassa ekan sarjan ja Zetan kanssa siinä, että jotenkin Argaman piti olla läsnä kaikkialla. Se menee tässä jo niin pitkälle, että mulle tulee ihan sama mielipide. No niin, säkin yhdit mun kritiikkiin tässä. Se, mitä mä antaisin pienenä semmoisena positiivisena palautteena tälle, että ne jatko vähän niin kuin tätä ideaa siitä, että Bright Noah käyttää näitä massatuhoaseita ihan mitä sitä itseään huvittaa. Siinä missä niin kuin avaruusnatsien klassikkotaktiikka on aina käyttää näitä massatuhoaseita, niin meillä on kuitenkin tämä Bright Noah, joka ampuu ihan samalla lailla. Zetan se lopetti sillä, että se laittoi sen kolonileiserin, ja tässä sarjassa Bright ampuu näitä Wave Motion Cannonilla jopa kolonia. Samoin ylipäätään miettii, eikö se koko Brightin niin asema tuntuu, niin kuin, että eihän siinä ole mitään järkeä. Jos miettii, että Zetassa se kirjaimellisesti liittyy Anti-Earth Union liittoomaan, että kirjaimellisesti se hylkää federaation siinä. Nyt se on edelleen samassa liitossa Tupla-Zetan alussa, mutta sitten se vaan palaa Earth Federationin päämajaan ja kaikki on vaan, mitä sä petturi teet täällä. Eihän se sarjata edes selittää, että miten se pystyy ikinä edes palaamaan sinne. Joo, ei se erityisemmin, että siinä vaan jotenkin tämä Earth Federation kuvataan niin hyödyttömänä ja semmoisena luovuttaneena organisaationa, joka ei saa mitään aikaa, niin kai ne nyt ottaa vastaan. Joo, tässä on tämä meidän petturi-komentaja, mikä jollain supertykillä on tuhonnut meiltä joku se aluksi, niin tervetuloa takaisin. Mun ajatus vaan siitä, kuinka Bright Noah on niin sekaisin hahmona, tulee siinä, kun se rähjää siellä Dublinissa näille Earth Federationin isoille pomoilla, että miten helvetissä te idiootit teitte rauhansopimuksen Haman Karnin kanssa ja luovutitte tämän Side 3 sillä. Ja sitten mä vaan mietin, hetkinen, Bright, sinä yritit tehdä rauhansopimuksen Hamanin kanssa ihan samalla tavalla Zetassa joku pari kuukautta aikaisemmin tämän sarjan tapahtumissa, jossa te olitte luovuttamassa kaiken vallan Aksisille, kunhan ne auttaa teitä voittamaan Titansille. Kyllä mistä sä puhut? Ihan eri tilanne. Se on, kato, silloin ok liittoutua natsien kanssa, kun haluaa tuhota toiset natsit.
Muistan vaan siellä alkupäin jaksoissa jossain vaiheessa nämä skiditkin kysyisivät, että mitä sä et ymmärrä mitään sodasta. Ja se vaan tuntui jotenkin niin todelliselta siinä, että mäkin olin silleen, niin, miksei Bright Noah 2 sodan superveteraani ymmärrä ihan perusjuttuja, että miksi se tarvitsee apua näitä lapsilla. Se oli vähän, että se oli kohtaus, mikä olisi pitänyt olla alkuperäisessä Gundamissa eikä tuplat Zetassa. Mitä mieltä sä olit tästä Zetan lopun kopioimisesta tässä sarjassa, että meillä on tämä 3 osapuolen välinen supertappelu? Tämä teoshan loppuu kuitenkin silleen positiivissävytteiset siinä, missä se on kontrasti niin kuin Zetalle, että tällä kertaa me saadaan se onnellinen loppu, joka meiltä kiellettiin Zetassa. Että millaiset fiilikset se herätti? Se on taas semmoinen, että se on ihan kiva loppu, mutta sitten se on vaan loppu sarjalle, missä ei ole oikein fiiliksessä mukana ollenkaan, niin ei se oikein herätä mitään tunteita. Niin kuin, että se ainoa kunnon fiilis lopussa on se, että siinä tulee kirjaimellisena fanservicenä Seila palaa 1 kauden tauon jälkeen ja on siellä heilumassa pari jaksoa, vaikka sillä ei ole mitään tekemistä minkään kanssa. Siinä kohtaa, että ui vitsi, tämä söpölikka ykkössarjasta palas. Tässäkin on se tarina ainakin netissä, että fanit oli lähettänyt paljon kirjeitä, että ne halusi Seilan takaisin ja tuottajat päätti lopussa, että pitäisikö se palata. Ja taisi olla vielä se tarinakin, että se ääninäyttelijä, niin kun oli siinä kohtaa ulkomailla, niin se kutsuttiin pari jaksoa takaisin näyttelemään. Ja se on hyvä, että tämä on viimeinen kerta, kun me tullaan uusiassa ikinä näkemään Seila missään muodossa. Siellä on pari hauskaa foreshadowing-lausetta Shaarin vastahyökkäykseen liittyen, mutta sitten se saa myös miettimään, että miksei Seila ollut siellä missään muodossa. Huomasitko muuten, että tässäkin sarjassa, kuten meillä on ollut nyt 2 viime jaksossa, että Judolta kysyttiin lopussa, että miksi sä oot täällä sotimassa? Ja oliko sun mielestä Judolla syy olla siellä sotimassa? En mä tiedä, onko se edelleenkään eka MC, jolla olisi mitään järkevää syytä olla, muuta kuin että se siinä kohtaa vielä luulee, että ne pahikset tappoi sen pikkusiskon ja se on erittäin vihainen niitä kohtaan. Musta tuntuu, että tässä oli niinku se, että Judolla ei ollut todellisuudessa juuri sen kummosempia syitä, mutta se on eka tyyppi, joka tarjosi tässä itse asiassa syyn. Ja se olikin se, että Judo haluaa lopettaa semmoisen yksilöllisen vallan halujen johtamisen, koska ne vie meidät tuhoon. Et siinä, missä niinku Judolla ja Camilla, niillä on rehellinen halu vaan pelastaa maailma. Et maailma, joka ei ehkä huomioi ihmisten tunteita tai aja kenenkään etua, ei ole ehkä semmoisen maailman arvoinen, joka meillä pitäisi olla. Tässä kanssa oli ehkä joku diipimpikin ajatus siihen, että lopulta tämä rationaalinen johtaminen, johon vähän niin kuin Hamaan ja Shirokko pyrkii, niin johtaa vaan semmoisen maailman, jossa kukaan ei oikeasti haluaisi elää, ja ellei sä olisi osa sitä eliittiä, joka kuitenkin korruptoituu jossain vaiheessa, niin se on turha projekti, koska sitä ei voi kukaan edes siinä ideaaliversiossa toteuttaa. Tämä on tämmöinen ehkä vastaisku kaiken maailman nykypäivän isekai incel hero-sarjoille, jossa halutaan luoda täysin meritokraattinen yhteiskunta, vaikka siihen ei kukaan pystyisi ja se ei todellisuudessa olisi meritokraattinen juuri millään tavalla. Et ehkä tässä oli semmoinen jonkunlainen ajatus Judolla, että ehkä meidän pitäisi pitää huolta enemmän näistä tyypeistä pohjalla. Ja mä vaan muistan, että Judo siellä jossain vaiheessa huutaa Hamanille, että miksi et sä voinut käyttää sun älykkyyttäsi ja kunniantuntoa ihmisten hyväksi, että miksi et sä voinut ajaa muiden ihmisten asiaa. Niin se oli jotenkin semmoinen kiva lause, jossa se tunnisti sen, että sen vastapuolella oli tyyppi, jolla oli oma ideologisensa ja järkensä. Haman oli kasvanut hirveän rankassa olosuhteessa, mutta se ei anna anteeksi sitä valintoja, jotka Haman oli tehnyt, ja se ei tee niistä oikeita, mutta se silti olisi toivonut vaan, että Hamankin olisi ehkä käyttänyt ne omat resurssinsa ihmisten auttamiseen, jotka sitä tartti, vaikka ne olisi kohdellutkin sitä huonosti. Sä sait sen kuulostaa niin paljon paremmalta, mitä siinä sarjassa itsessään on. Tämä on ehkä tämä Zeta ja tuplat Zeta yhdistävä tekijä. Tämä oli jotenkin hienoin idea koko sarjassa ja jotenkin lisäsi mun mielestä Zetaankin arvoa sitten omalla tavallaan, että yritti kuljettaa sen Camillen ideologian sinne maaliin asti. Se oli jotenkin semmoinen kiva juttu ja mua ei yhtään kiinnostanut tälläkään kertaa se, että mitä kaikkea kivaa uutta sotilasvillitystä Anaheim Electronics on tuonut tänne Gundam-maailmaan, mikä tuntui taas olevan tässä sarjassa taas isossa osassa, että meillä tämä Anaheim Electronics on sitten jälleen kerran tuottamassa näille AEUGille ja Space Noideille uusia sotakoneita ja
ollaan menty vaan syvemmälle ja syvemmälle heidän pussiinsa ja halutaan yhä enemmän voimakkaampia ja pahempia aseita. Voi sanoa taas niin yhden hyvän positiivisen tässä sarjassa, että tässä ei ole ollut sitä mahdollista superkringeä kohtaa, missä Arkama olisi käynyt Anaheim Electronicsin päämajassa ja sitten Judo on ottanut puheen sille pomolle, että miksi te teet tämmöisiä aseita, nyt olette kauheita ihmisiä. Vaan edelleen Anaheim on vaan niin kuin organisaatio, mikä on vaan siellä koko ajan siellä taustalla tekemässä uusia robotteja. Ja niin kuin tässäkin sarjassa tuntuu, että tietääkö Judo, että semmoisia on edes olemassa. Se, että niin kuin siellä on ne taustalla olevat piilovoimat, mitkä niin kuin hyötyy sit koko sodasta ja mitä kaikki niin kuin edes tiedät, että ne on olemassa siellä. Ja jälleen kerran jätetään niin erittäin avoimeksi, että kuinka iso se organisaatio on ja kuinka iso vaikutus niillä on, että ne vaan niin kuin on siellä. Ja vaikutus nähdään koko ajan, mutta niihin ei keskitytä. Joo, se on ehkä semmoinen hyvä puoli, mikä tuossa on ollut ylipäätänsä noissa melkein kaikissa teoksissa, että jätetään nuo jutut taustalle, niin ymmärretään, että meidänkin maailmassa ne todelliset taustavaikutteet usein saattaa olla siellä karmin takana, että ne ei ole välttämättä ne voimat, jotka on siellä kaikista eniten esillä, niin ehkä tässä on jotain tämmöistä ajatusta siihen, että ketkä ne sodan todelliset aiheuttajat sitten onkaan. Se on vähintään semmoinen tahaton hyvä puoli, että jos kirjoittajat vaan unohtaa, että ne on siellä, niin ne jää silleen mysteeriksi joka tapauksessa. Mulle Poggers-hetki oli nimenomaan se, että Bright Noah vaan ampui itsemassa tuhoaseella, että vaikka tähtäisikin sinne ikään kuin välttääkseen siviiliuhreja, niin ajatus siinä, että nämä tyypit näytetään meille silti hyviksinä. Musta tuntuu, että sitä ei vaan voida tässä vaiheessa enää vahingossa tehdä, koska Judokin kritisoi heitä ja sillekin tulee semmoiset absoluuttiset flashbackit siitä, että oh my god, nyt mä oon oikeasti sodassa ja oh my god, tällä niin kuin käytetään näitä massatuhoaseita. Ja tällä kertaa kuvataan kanssa se kolonidroppi tosi paljon realistisemmin ja tarkemmin. Siinä missä sille ei vieläkään mässäile, että se on varsin pieni kolonidroppi verrattuna tähän One Year Warin aikaiseen. Siitä huolimatta se on jotenkin yksi tämän sarjan koko sykähdyttävimmistä hetkistä. Ja se, että Haman ja nämä Neotseon käyttää sitten tämmöistä massiivista siviilivastasta asetta, niin siinä on ehkä semmoinen juttu, jonka mä oon toivonut, että Gundamit näyttäisi sitä sodan aiheuttamaa tuhoa ja sai ensimmäistä kertaa edes jollain tavalla ne mittasuhteet, jotka tää ansaitsee. Et mä oon ehkä pikkusen kriittinen tätäkin kohtaa, että vaikka mun mielestä se oli tämän sarjan sykähdyttävämpiä hetkiä, niin musta tuntuu, että jopa huonommissa Gundameissa, kuten mikä tää onkaan tää Narrative Gundamissa, siinä jotenkin se One Year Warin kolonidroppi kuvataan taas tosi paljon hienommin. Että se on jotenkin semmoinen, että se saa ne massiiviset mittasuhteet, jotka se kohtaus ansaitsee siinä, missä alkuperäisessä teoksessa vaan mainitaan ikään kuin tämmöisenä sivunoottina, että tämmöinen tapahtuu, mutta me ei nähdä sitä todellisuutta edes siellä maapallon pinnalla. Niin jotenkin tässä teoksessa, vaikka kritiikkiä mulla on tätä kohtaan, se on huomattavasti parempi kuin mitä nämä 2 ekaa Gundamia on ollut, niin tässä aspektissa ainakin. Ehkä se ainut juttu, mitä mä haluaisin tässä vielä niin kuin isommassa kokonaisuudessa puhua, on varmaan Haman Karnin hahmo, joka on varmasti se yksi muistetuimmista ja rakastetuimmista hahmoista, jota tästä sarjasta on nyt otettu. Mä en ole ihan varma, että oliko kaikki jutut välttämättä hyviä, mitä tämän hahmon suhteen tehtiin. Et selkeästi Zetan pohjalta oltiin huomattu, että jotkut otaku-fanit selkeästi tykkäsivät hänestä ja näkyy selkeästi jonkinlaisena komedisena elementtinä, että samalla tavalla kuin Gundam-fanit fanittaa Hamaan samaa, niin siinä sarjassa sitten Mashmayerin kaltaiset hahmot on loputtoman uskollisia hänelle ja näin edespäin. Mutta mun mielestä Haman on ollut yksi näistä harvoista hahmoista, jotka tässä sarjassa oli vakavia alusta loppuun. Ja sen takia hieman erillään siitä muusta koheltamisesta. Mitä sä olit mieltä Hamanista tässä teoksessa nimenomaan? Se oli tässäkin hyvä, mutta kyllä se varsinkin tokalla katselukerralla niin kyllä se jäi vähän harmittaa, että se miten Zeta niin rakensi sitä hahmoa, niin sanotaanko, että se olisi ansainnut paremman sarjan, missä se olisi ollut. Erityisesti kun se kuolee tässä eikä tule enää ikinä palaamaan, niin se potentiaali, mitä olisi ollut, jos olisi voinut olla Sharin vastahyökkäyksessä. Joo. Mitäs teoksessa opitaan viimekin se Hamanin historia, että se on kasvanut sen One Year Warin aikana asteroidivyöhykkeellä ja avaruuden pimeydessä niin kutsutusti ja joutunut katsomaan, kuinka maapallon pohata tuhoaa kaiken ympärillään ja alistaa Space Noideja. Ja Haman on sitten Sharin tavan oppinut vihaamaan tätä Earth Federationia ja on aika valmis radikaaleihinkin temppuihin, kuten
Zetassakin nähtiin, kun hän uhkasi nukettaa koko maapallon, jos Bright Noah ei pidä kiinni sopimuksestaan. Joo, ja se on tämä anime-versio ehkä vielä vähän suoraviivaisempi, että se oliko taas Tominon novelleissa, että sillä oli vähän enemmän pureuduttiin se historia ja niissä, että jos Zeta vähän vihjaili, että sillä ja Charilla oli joku yhteinen historia, niin niissä just novelleissa sanotaan suoraan, että niillä oli ihan romanttinen suhde aikoinaan, ja sitten Char hylkäsi hänet, ja se oli osa syy, miksi hänestä tuli niin vihainen henkilö aikuisiässänsä. Se oli ehkä ihan hyvä juttu, että ne jätti tämän kokonaan pois, koska me ei tarvita välttämättä animeen yhtään enempää tyttöjä, joiden suurin draaman kaari on se, että poika jätti mut ja nyt mä oon loputtoman vihainen ja tiputan koloniankin maapallolle sen takia, että mä en ole varma, onko se historia, jonka mä haluan Hamanille. Joo, kyllä se anime-version mystisempi versio toimii paljon paremmin. Se Hamanin ja Judon välinen tappelu oli ehkä monella tapaa mun mielestä fiksumpi kuin vaikkapa Camillen ja Sirokkon. Et siinä missä Camillelle ja Sirokolle ei välttämättä ollut juuri mitään vastakkainasettelua keskenään, niin mun mielestä Judo omalla tavallaan edusti semmoista yhteistä ihmiskunnan voimaa, semmoista uskoa positiivisuuteen ja yhdessä tekemiseen, mikä sitten tulee CCAssa jutuksi ehkä vähän siinä sen lopussa. Siinä missä mun mielestä Hamaan edusti semmoista yksilöllisen egoistin asemaa, joka aina uskoo siihen omaan kykyynsä ja omaan voimaansa ja sen kautta niin kuin tekemiseen. Ja sen takia, että vaikka tämä kaksintaistelu siellä lopussa oli tämmöinen perinteinen Gundam loppukaksintaistelu, jossa on pääpahis The Big Bad ja sitten meidän suuri New Type MC, niin jotenkin se ei ollut tarinallisesti ihan niin kömpelö kuin mitä noin muutama edeltävä on ollut. Et ehkä se Amuren ja Charin oli sitten jollain tavalla se kaikista näistä paras, mutta ehkä se jätti semmoisen ihan miellettävän lopun tähän kuitenkin, että Judo ja Haman ehkä vähän kiusallisenkin paljon tapas tässä sarjan aikana toisiaan ottaen huomioon, että toinen on universumin johtaja ja toinen on vain joku random pilottijäbä. Voisin ehkä vähän väittää vastaan niin kuin Zetan kohdalla, että se melkein sopii siihen sarjan loppuun, että Shirokolla ja Camillelle ei se ollut mitään semmoista juonellista vastakkainasettelua, ne vaan oli eri puolilla, ne vaan ei tykännyt toistaan. Se sopii niin kuin sen sarjan loppuun, mikä sitten päättyy silleen nihilistisesti, että kaikki vaan tuhosi toisensa, millä ei ole mitään väliä. Joo, kyllä mä näen tuonne. Musta vaan tuntuu, että se sarja vähän niin kuin yritti luoda niiden välille semmoisen vastakkainasettelua esimerkiksi siinä ajatuksessa, että Camilla avautui sieltä teatterissa siitä, että meillä on tämä usko järkeen ja usko tunteisiin ja ettei tarvitse mitään järjellisiä selityksiä, kun tunteet riittää. Ja musta taas tässä niin kuin korostettiin sitä, että Hamanilla oli jotenkin pointti kanssa niissä sen ajatuksissa. Siinä, että Haman sanoi siinä Judolle, että kaikista ei voi tulla Judon kaltaisia New-typeja, vaan ihmiskunta tuhoaisi itse itsensä, jos ei olisi jonkunlaista kontrollia. Kaikista on ennen pitkää tulos New-type, että New-typet on se ihmiskunnan tulevaisuus, mutta sen takia pitää olla vahva keskusjohto, joka pitäisi nämä tulevaisuuden nerot ja nämä voimatyypit käsissä. Ja ei sitten siitä omasta ideologiasta jousta, niin se oli ehkä semmoinen ihan tyylikäs loppu jotenkin, että oltiin eri mieltä sitten ihan loppuun asti, ja sitä ei koskaan niin kuin voi ratkaista millään muulla kuin näkemällä, miten uuseen menee sitten tulevaisuudessa. Tai Tominon käsikirjoittamisjatko-osissa. Tuplatseta niin kuin se fundamentaali ongelma just on siinä, että se on suora jatko-osa, mistä pystyy ainakin omasta mielestä nauttimaan enemmän, jos sitä ei mieti ollenkaan jatko-osana. Joo, ja mun mielestä tässä ongelma tulee nimenomaan siitä, että sitä on tosi vaikeaa olla miettimässä jatko-osana sen takia, että siellä on se Bright Noah nimenomaan yhdistävänä tekijänä ja kommentoimassa niitä vähän niin kuin vanhan sarjan tapahtumia. Ja muutenkin, jos nykypäivänä joku alkaa katsoa Zetaa, niin se on luultavasti se, että se on katsonut Zetan, on tykännyt siitä, on alkanut saman tien katsoa, ui vitsi, mitä seuraavana, ja sitten tulee tupla Zeta, niin se sarja ajaa itsensä vähän niin kuin ansaa saman tien siinä. Toi mun ystäväni Tounis aina mua kritisoi siitä, kun mä kerron hänelle oman mielipiteeni siitä, että animen tuottajat on maailman tyhmimpiä ihmisiä ja hän heitä puolustaa viimeisen hengenvetonsa asti. Niin tässä vaan näkee se, että Bandain ja Sunrisein pomot ei ymmärrä yhtään mitään mistään, ne ei tiedä mitä animea kannattaisi tehdä, niiden ei ikinä pitäisi neuvoa Tominoa yhtään mistään. Ja kaikki parhaat jutut, mitä Tomino tekee, on aina sellaisia, että se kiertää niiden ne kiellot ja ohjeet ja tekee mitä sitä itseään kuitenkin huvittaa.
Ja se, että nämä Bandain tyypit sai semmoisen idean, että Zeta oli liian synkkä ja sen takia piti tehdä tämmöinen lapsenmielisempi. Ja se oli vaan ihan kauhea idea. Ja sitten ne luovutti kesken tämän sarjan siitäkin. Ja tätä ei edes ollut sellainen sarja, mikä niin kuin jotenkin aiheuttaa sen tupla whiplashin, että aluksi teette jonkun lastenkomedian, ja sitten olette silleen, mutta eihän tämä boostannut meidän lelumyyntejä ollenkaan, tehdään tästä tämmöinen vakavampi sarja, niin kuin Zeta oli, ja sekään ei toimi. Koska ei ketään kiinnosta katsoa jotain sekameloskaa. Tämä ei panderoinut vähän niin kuin ketään, ehkä ainoastaan niitä kasaripervo-otakuita, jotka halusi nähdä Blade Wound sitten, tai Hamaan samaa kuollasta, tai jotain tämmöistä, mutta musta tuntuu, että tämä teos ei ollut vaan tehty kenellekään, minkä takia mun mielestä se on heikon näistä kolmesta. Kyllä mä loppujen lopuksi sanon, että kyllä mä tykkäsin tästä, niin on se kuitenkin se tason pudotus on vaan niin iso Zetan kohdalla, että vaikka kuinka yrittäisi positiivisesti miettiä, niin se kyllä on niin iso miinus tässä, että niin. Tämä on vähän tämä koko sarja vähän semmoinen, että jos se voisi tiivistää ihan hyvä, mutta joo, tämän sarjan ongelmat oli pienemmät kuin Zetassa tai ekassa sarjassa. Et siinä, missä musta tuntuu, että niissä on jotenkin niin anteeksi antamattomia ongelmia. Zetassa tietysti se kokonaiskuvaus ja tämmöinen, ja ekassa sarjassa sitäkin on aika tuskallista katsoa. Ja tässä ei välttämättä ollut niin iso ongelma. Niin tämän huippukohdat vaan puuttuu. Et ehkä se on se Camillen arkki sitten siellä, ja oli jonkunlainen tyydytys nähdä sitten lopussa Camille onnellisena Faan kanssa rannalla. Normaalisti mä kiittelisin tämmöisiä sarjoja siitä, että ne oli rohkeita jatkoosia, koska se oli niin erilainen Zetaan verrattuna. Mutta mä en oikeastaan tässä olisi edes osaa arvostaa sitä rohkeutta sen takia, että jatkoosana tämä oli vaan erilainen, ei niinkään rohkea. Mä en oikeastaan nähnyt, että mikä ratkaisu, jonka se teki, oli erityisen urhea tai semmoinen, että nyt me tehdään taiteellisen vision takia näitä, vaan se kirjaimellisesti tuntui siltä, että on annettu jotain ohjeita, joiden pohjalta toimitaan, ja sitten ollaan yritetty tehdä parasta mahdollista, mitä keksitään sillä hetkellä, ei olla oltu kiireessä. Mutta loppujen lopuksi, jos mä en olisi ottanut muistinpanoja ja käynyt läpi tätä vielä niin kuin uudestaan tätä sarjaa, niin musta tuntuu, että täällä on niin paljon semmoisia juttuja, että mä en edes muistanut niin kuin 2 kuukautta myöhemmin, että tämmöinenkin arkki oli täällä. Tämmöinenkin jaksokokonaisuus oli täällä. Niiden ensimmäisen 10 jakson aikana, vaikkapa siellä on niin paljon semmoista turhaa shittiä, jota ei kukaan jaksa katsoa, ja veikkaan, että nekin ihmiset, jotka vähän enemmän Zetasta tykkäsi, ei itsekään muista, että täällä on tämmöisiä kokonaisuuksia. Ja sitten ne hyvätkin jutut, jotka kantaa läpi sen sarjan, niin kuin se luokkateema, ne on niin taustalla, että niitä on vaikeaa nostaa esiin semmoisena isona positiivisuutena tästä. Se on, jos ei muuta, niin se, että kun katsoo tämän sarjan, se niin kuin enemmän osasi arvostaa, että ainakin tuntuu, että niin Zeta oli sarja, missä oikeasti sai tehdä jotain. Tämä niin kuin tuntuu enemmän just semmoiselta komitean määräämältä sarjalta. Ja se, että ne pystyi tekemään tätä aiemmin Zetan kaltaisen sarjan, mikä niin kuin selkeästi oli enemmän tekijöittensä visio kuin lelumyyjien tai tuottajien kenenkään muunkaan, niin se ei toki ole tämän sarjan positiivinen puoli. Kyllä tästä tulee vaan se Tominon surullinen kommentti, Sunrise on tuotteen eikä taiteilijoiden studio. Ja varmasti on ollut iso syy siihen, miksi Tomino sitten Victorin jälkeen lähti kokonaan näistä Sunrisen Gundam-jutuista, kunnes palasi. Ehkä tässä se jotenkin surullisin ja huonoin puoli on se, että tämä teos ei oikein osannut valita, mitä se olisi ollut. Että se ei oikein ollut semmoinen kunnon Tomino-teos, ja se ei ollut oikein semmoinen lasten kohellusteos, ja se ei ollut oikein vakavakaan teos. Ja siinä, missä mä voin nähdä, että jotkut ihmiset ehkä arvostaisi sitä, että ei ole semmoista mitään yhtä visiota, ja teokset voi olla montaa asiaa. Kun tämän ongelma on se, että se ei ollut mitään näistä. Se yritti olla kaikkia vähän, mutta sitten se luovutti jokaisen suhteen, että se ei vaan uskaltanut panostaa yhteenkään asiaan tarpeeksi. Saan vähän miettimään, että oliko niinku tällä sarjalla kuinka paljon vaikutus loppujen lopuksi siihen, että tähän jälkeen Gundam siirtyi jokuiseksi vuodeksi siihen, että sit tuli vaan leffoja tai ovapätkiä, mitkä oli taas just tunnelmaltaan paljon lähempänä Zetaa ja toimi niin paljon paremmin kuin tuplat Zeta ikinä voisikaan toivoa. Mitä sä antaisit tälle meta-arvosanana? Tämä on vähän semmoinen, taisi ehkä 6,5. Tämä on semmoinen höpsö-sarja, mitä katsoo jakson päivässä ja ihastelee hienoa 2D-robottianimaatiota erityisesti nykypäivänä ja
kun sen on kattonut, niin ei muista juonesta yhtään mitään muuta kuin, että tämä katsoi jakson päivässä, joi kupin kahvia, ja ihan kiva. Joo, mä antaisin tälle ehkä arvosanaksi semmoisen, että Haman kautta 5 ja lukisin Arasaa-mangan uusiksi, mutta en kyllä ikinä enää tule katsomaan tätä teosta uudelleen, enkä voi suositella sitä kyllä juuri kenellekään. Joo, tämä oli vähän itsellekin, oli kiva katsoa tämä tokan kerran, että vähän virkisti mieltä tästä, mutta en tiedä, tuleeko 3. kertaa ikinä olemaan. Kiitos Meta, kun tulit puhumaan tänne, ja jutellaan taas CCAsta sitten seuraavan kerran, ja sitten keksitään, mistä juteltaisiin sen jälkeen, et ehkä Votomsista tai tällä. No, olisiko sulla vielä jotain terveisiä lähetettävänä, jotain viimeistä kaneettia annettavana? Mä annan aina toisen hostin lopettaa nämä jaksot. Tämä sarja oli ehkä semmoinen selkeästi Kasarin Gundamin low pointti, mutta teokset, mitkä tulee tämän jälkeen, niin taso tulee aika uskomattoman paljon nousemaan. Hei ja nähdään ensi kerralla.